huomenta kaikille sinne linjoille. Ja kiva, kun olette päässyt mukaan tähän meidän yhteiseen webinaariin. Mahtavaa reaktiotkin jo heti löydettiin. Niistä oli erikseen aikomus nostaa tuossa yksi pointti. Ja tästä nyt päästikin suoraan aasisiltana tähän vuorovaikuttamiseen, niin mä lisään kohta oikeuksia teille kaikille myös sitten puhua, avata kameran ja näin poispäin, että tosi hienoa, jos ylipäätään niin kun tästä saadaan semmoinen vuorovaikutteinen ja keskustelun omainen, niin se on aina mielenkiintoista. Lisätään täältä lisää tulijoita vielä odotushuoneessa, niin saadaan porukkaa linjoille. Hyvä. Pitäisikö lyhyesti esitellä ensin meitä tästä ja tänne tulee selkeästi porukkaa nyt odotushuoneeseen, niin mä tässä samaan aikaan nyt pääsen tässä alkuvaiheessa mukaan ja Jaakko ja Irina pääsee esittäytymään. Heti sen verran tässä kerron, että meillä tuli sairastapaus ja Karita ei päässyt paikalle, mutta tunnin varoitusajalla Irina hyppäsi sitten linjoille ja mahtavaa, että nopealla aikataululla löytyy verkostosta ammattilaisia, jotka pystyy tulemaan tämmöisiin tilaisuuksiin. Hyvä. No, Jaakko, kerrotko lyhyesti? Sut varmaan tunnetaankin jonkun verran ja sitten Irina ja sitten mä voin introtottaa nyt, mitä tämä aamupäivä tässä sisältää ja siitä sitten kohti asiaa. Joo, huomenta kaikille. Mun nimi on Jaakko Kämäräinen ja mä oon Muusikkojen liitossa töissä. Toimin siellä freelance-asiantuntijan tittelillä ja olen myös itse ammattimuusikko ja varmaan monille tuttukin. Kattelin tuosta noita nimi-osallistujalistaa läpi ja siellä oli tuttuja ihmisiä ja sitten vähän tuntemattomampia ihmisiä mukana, mutta tosi kiva, että olette tullut tänne yrittäjyysasioita pohtimaan ja meillä on tosiaan tämmöinen niin kuin syvenevä näkökulma, että mä tuossa aloittelen sitten, kun tämä intro tästä saadaan hoidettua pois jaloista, niin puhumaan yleisellä tasolla vähän niin kuin musiikin alalla niin työn tekemisen muodoista ja yrittäjyydestä ja ikään kuin, että minkälaisia valoja ja varjoja siihen liittyy. Ja sitten mennään siitä sitten, niin lähdetään niin kuin tarkemmin sinne yrittäjäpuolelle ja Irina ja Ilkka sitten osaa niistä asioista kertoa tarkemmin ja paremmin kuin minä. Mutta tervetuloa kaikille ja huomenta. Kiitos. Irina. Huomenta kaikille. Eli mä oon Irina Kallio Veropalvelu Sofiasta. Ja mä oon entinen tilitoimistoyrittäjä. Olen tehnyt kirjanpitoa 30 vuotta ja myin mun tilitoimiston viime keväänä. Tällä hetkellä mä oon piiloasiantuntija ja sitten mä teen kirjanpitoja mun toisella yritykselläni veroneuvontaa yrittäjille ja sitten tällaista yrittäjyysneuvontaa. Teen myös paljon yrittäjien edunvalvontaa tuolla yrittäjäkentällä. Joo, sä olet aktiivisena mukana monessa luottamustoimessa ja yrittäjät on kyllä aina ollut sulla elämässä mukana vahvasti, niin kuin itsekin yrittäjänä olet. Kyllä, elämäntapa voi sanoa niin. Niin se monella tahtoo olla. Hyvä. Nyt ei näytä enää odotushuoneessa olevan porukkaa, niin jaetaan tuosta sitten ruutu tältä puolelta ja katsotaan muutamat alkuasiat. Noin. Yes, eli yhteistyössä pidetään tässä Muusikkojen liiton ja Veropalvelu Sofia ja Iilon kanssa ja mun nimi on tosiaan tuli odotushuoneeseen jälleen osallistuja, niin Happosen Ilkka. Olen yksi Iilo AI:n perustajista ja siellä tämmöinen yleinen käsien heiluttaja ja juoksupoika toimarin virkaa pidän siellä ja tehdään uudenlaista yrittäjille erityisesti rakennettua taloushallinnon kirjanpidon softaa vahvasti AI-kärjellä ja nykypäivän työkaluksi sitä rakentaen. Taustaa mulla on taloushallintoalan ohjelmistoista plus 15 vuotta ja useammassa eri hommassa ollut mukana, mutta voidaan niitä tuossa kurkata vielä myöhemmin, kun tulee oma osuus. Hyvä. Ketäs meillä on siellä linjoilla? On mielenkiintoinen aina lähteä viemään eteenpäin webinaaria ja keskustelua, kun tiedetään vähän, että minkälaista porukkaa siellä on. Mä laitan tästä tämmöisen kyselyn avoimeksi täällä
tapaamisessa vastaukset on anonyymejä, niin laitetaan tuosta julkaisu tämmöisestä kyselystä, niin näkyykö siellä nyt kyselydialogi osallistujille? Joo. Siitä voi laittaa sitten vastauksia, niin aletaan näkemään, että millä tavalla te teette muusikon työtä, ja tänne alkaa vastaukset tulee reaaliajassa. Ne on anonyymejä tosiaan, että ei tiedä kukaan vastannut mitäkin. Niin tässä kun puhutaan yrittäjyydestä ja kevytyrittäjyydestä ja siihen liittyvistä asioista, niin kiva sitten ymmärtää, että minkälaisia tilanteita siellä on. Anteeksi, täällä huudan päälle, mutta harmillisesti pystyy laittamaan vain yhden täpän, kun varmaan monilla voi olla myös useampi vaihtoehto, ja se ymmärrämme. Laittakaa ensisijainen tässä kohtaa. Joo, just näin. Mä huomasin tuon saman, ja siksi lisäsin tuonne jotain muuta tai useampia, että se on varmaan aika yleistä tällä alalla, niin sitten on monta eri keinoa siinä. Niin siellä niitä näyttää enimmäkseen olevankin siellä jotain muuta tai useampi. Yrittäjänä, kevytyrittäjänä. Yes. Toi varmaan pysyy tuossa auki vielä, että jos haluatte käydä sinne äänen antamassa, niin tiedetään sitten, kun aletaan puhumaan tässä, että minkälaiset teemat on painopisteen. Tänään tosiaan Jaakko alustikin tuossa mukavasti, että mitä tänään käsitellään. Jaakko puhuu oman osuutensa ja keskustelleen sitten yrittäjyydestä teidän ammattilaisten arjessa. Sitten Irinan kanssa tässä lennosta vaihdettiin hieman. Teema pysyy samana, mutta otetaan Irinan kanssa enemmän semmoinen kysymyksiä ja vastauksia tyyppinen hetki tuossa. Ja siinä on teidän myös loistava mahdollisuus sitten ammattilaisilta kysyä teidän mieltä askarruttavia asioita, niin käydään semmoinen keskustelunomainen hetki tuossa läpi sitten, mitä liittyy talouden järjestämiseen ja kirjanpitoon ja verotukseen, ja Irina voi kertoa omia kokemuksia ja tarinoita sitten, mitä on kohdannut yli 15-20 vuoden aikana, kun yrittäjiä on auttanut eteenpäin. Lopuksi katsotaan sitten nykypäivän niin sanotusti AI-aikakauden mahdollisuuksia, eli miten maailma on muuttunut myös tässä yrittäjän taloushallinnon hoitamisessa ja mihin suuntaan se on menossa. Siellä on aika isoja murroksia tapahtumassa tällä hetkellä, ja niin kuin varmasti kaikki tietää, niin vähän jokaista toimialaa se koskettaa ja muuttaa ja muovaa meidän tapaa tehdä työtä ja hoitaa rutiineja, niin jutellaan siitä sitten vielä lopuksi. Muutama käytännön asia vielä tähän väliin, eli tallennetaan tämä, se tulee jakoon ja käytettäväksi sitten kaikille. Sitten on tuo chatti on auki nyt koko ajan, ja mä avaan noita mahdollisuuksia sitten myös avata mikkiä ja kameraa ja avata keskustelua, niin se on aina mukavaa, kun saadaan vuorovaikutteisuutta. Ja näitä kyselyitä tulee tässä myös muutamia, ja ilahduttavasti heti starttiin, niin siellä porukka painokin reaktioita menemään, niin ne on aina kiva tapa myös sitten indikoida, että onko tämä hyvää vai huonoa juttua, niin sitä voi käyttää vapaasti myös siellä. Jes, siellä tulikin ensimmäinen kädennosto, ja mäpä avaan sulle pääsyn. Noin, sieltä tuli meidänkin porukkaa, niin pieni hetki mä laitan aktiiviseksi osallistujaksi. Noin. Nyt basisti artisti, niin nostit käden pystyyn ja pystyt sitten myös avaamaan mikkiä ja kysymään, jos on kysyttävää. Toi ohiveto, että mutta seuraan tässä näin, ja piti painaa vaan thumbs upia, että joo. No niin, hyvä. Ei mitään. Yes. Katsotaanpa sitten noin. Sieltä saakin sitten laittaa vastakkaiskatsojaksi. Mainiota. Nyt mä sitten ojennan puheenvuoron Jaakolle tästä eteenpäin, ja Jaakko pystyy sitten, pistäkää vaan tosiaan kättä pystyyn tai chattiin, jos haluatte keskustella, kysyä, niin annetaan täältä sitten oikeuksia. Joo, kiitos.
tämmöinen adlib-introitus ehkä niin kuin aiheeseen, että tämä yrittäjyyden teema on semmoinen, mikä tuntuu olevan niin kuin koko ajan ajankohtaisempi ja semmoinen hitaasti, mutta vääjäämättömästi noussut teema musiikkialalla ja erityisesti freelance-muusikkojen arjessa. Mulla itsellä on noin 20 vuoden kokemus ammattimuusikkona toimimisesta ja silloin kun mä oon aloittanut työni tai muusikon ammatin, niin silloin vielä musiikkialan yrittäminen freelance-muusikoilla oli aika semmoinen harvinaisuus. Ja silloin presettinä tehtiin vielä keikkoja työsuhteessa, että mäkin olen elänyt semmoista aikaa, että mä olen lähettänyt kirjekuoressa verokorttiani ympäri Suomea ja siinä on sitten käsin merkitty joku maksettu palkkasumma. Ja se tuntuu jotenkin nyt tässä kohtaa ihan täysin älyttömältä ja aatomiaikaiselta toiminnalta, mutta ehkä kuvaa vaan sitä muutoksen nopeutta, missä me eletään. Ja nyt sitten mä oon ollut itse Muusikkojen liitolla 2019 vuodesta töissä, niin tuntuu, että kun tässä on aika paljon oppilaitoksissa käyty puhumassa muusikon työelämäasioista ja samaan aikaan nähnyt niin kuin työelämän murrosta sitten niin kuin oma ammattimuusikon työn kautta, niin se yrittäjyys on semmoinen asia, joka niin kuin vääjäämättä sieltä tulee. Ja jopa niin kuin ehkä sellaisella volyymilla, että siihen myös niin kuin ei välttämättä sitten ole riittävästi tilaa ja aikaa niin kuin nuorille tai henkilöille, jotka alalle sitten päätyy ammattilaiseksi, niin kuin ikään kuin tietää, että mitkä realiteetit siihen yrittäjyyteen liittyy. Ja mun ei tarkoitus pitää tässä mitään niin kuin silleen oppositiopuheenvuoroa, vaan tuoda vaan niin kuin tosiasioita esille ja semmoisia, niin että varmaan monella täälläkin, niin kuin, tai lähinnä musta tuntuu, että se semmoinen mindset siihen niin kuin toimijuuteen alalla tuntuu aika vahvasti olevan niin kuin semmoinen yrittäjyyteen ohjaava, ja se varmasti lähtee niin kuin ihan vilpittömästi siitä, niin kuin niistä faktoista, että työnantajuus tuntuu olevan niin kuin tässä meidän ajassa ja työelämässä vähän semmoinen katoava luonnonvara. Ja se johtuu siitä, että työnantajuuteen liittyy kaikenlaisia velvollisuuksia, ja se on ehkä kankeampaa kuin se, että ihmiset sitten ketterästi laskuttelee toisiaan. Mutta samaan aikaan ehkä just työlainsäädäntö ja yhteiskunnan tukijärjestelmät laahaa pikkusen perässä sitten siinä, että millä tavalla vaikka sitten pienten toimijoiden etuja turvataan sitten yrittäjyyden puolella, että siinä kohtaa vielä ikään kuin tämmöinen palkkatyö ja työsuhteessa tapahtuva työ on paremmin suojattu ja siellä on semmoista tukea ja muuta ja työttömyysetuudet ja muut on siellä niin kuin, ehkä vähän turvallisimmissa kantimissa kuin mitä sitten yrittäjäpuolella. Ja siellä ehkä on semmoista tiettyä epäsuhtaa vielä niin kuin sen yrittämisen koon perusteella, että monilla alueilla sitten monikansalliset isot yhtiöt ja sitten tämmöinen pieni freelance-muusikko niin on niin kuin ikään kuin samalla viivalla sitten vaikka lainsäädännön näkökulmasta, mikä ei ole sitten aina ehkä ihan hyvä. Ja sitten myös niin kuin semmoinen, että varmasti tai uskoisin, tai mitä itse havaintoja olen tehnyt, kollegojen toimintaa vierestä katsonut, niin että kun freelance-muusikkona toimii, niin kannattaa, niin kuin, tai itse näen olennaisena sen, että vähintäänkin tiedostaa sitten sen työn muodon, jossa omaa työtänsä tekee, että jos lähtee yrittäjyyteen, että tietää, mitä siihen kuuluu, jos käyttää laskutuspalveluita ja ottaa ikään kuin tämän kevyt yrittäjyyden mahdollisuuden, niin tiedostaa, että se on yrittäjyyttä ja sitten myös niin kuin se mahdollisuuden, että töitä on mahdollista tehdä myös usein työsuhteissa ja on vielä toistaiseksi olemassa työehtosopimuksiakin aika paljonkin, jotka sitten turvaa myös ja määrittää sitten työsuhteisen työn erilaisia tämmöisiä reunaehtoja ja palkkioita, mitä siellä on, jotka on taas sitten yrittäjäpuolella toistaiseksi vielä niin kuin kehitysvaiheessa. Mutta tämmöisellä introituksella laittakaa chattiin kysymyksiä. Mulla on tuommoinen muutaman slaidin esitys, missä haluan tuoda tähän alkuun ihan vaan just nämä niin kuin ihan tosi perusteasiat, just työsuhdeyrittäjyys, laskutuspalvelut ja mitä siihen kuuluu, työttömyysetuudet ja siitä sukelletaan sitten näin niin kuin alaspäin, mennään sinne yrittäjäpuolelle ja tarkennetaan ja Irina sitten siitä osaa antaa vinkkejä ja sitten Ilkka vielä jatkaa siitä ja antaa vielä konkreettisia välineitä, että mitä sitten siellä musa-alan yrittäjyydellä sitä omaa toimintaa voisi kehittää ja helpottaa. Mulla on heti muuten kysymys, en tiedä onko slaideilla tulossa, mutta miten jakaantuu Muusikkojen liiton
jäsenten ja nyt teidän keskusteluissa se työsuhteessa yrittäjä demografisesti tai määrällisesti? Kuinka paljon meillä on? Niin, mitäkin. Niin. Tuosta ei ole tarkkaa dataa, koska niin kuin tuollakin jo meidän tuossa hyvin suppeassa pollissa kävi ilmi, että aika monet joutuu tekemään niin kuin monessa eri asemassa. Ja sitten toistaiseksi vielä esimerkiksi vaikka teatterityössä, missä paljon muusikot työllistyy freelancereinä, niin siellä vielä niin kuin usein tehdään töitä työsuhteissa ja sitten samaan aikaan sitten vaikka keikkoja laskutellaan joko oman toiminimen tai osakeyhtiön tai laskutuspalveluiden kautta. Se menee niin kuin, että ne on rinnakkain kulkee ne, että ei ole just tarkkaa dataa, että niin kuin Muusikkojen liiton jäsenistöstä meillä on se reilu 1000 orkesterimuusikkoa ympäri Suomea, jotka lähtökohtaisesti on niin kuin vakinaisessa työsuhteessa sitten niin kuin omaan orkesteriinsa ja on sitten siellä palkkasuhteessa. Että se on semmoinen selkeä ryhmä, joka tekee sitten työsuhteessa työtä, mutta sitten on me freelancerit, jotka ollaan kuitenkin valtaosa sitten niin kuin jäsenistöstä, niin on hyvin niin kuin heterogeeninen ryhmä. Joo, Irinalla kommenttia tähän. Joo, mä haluaisin Jaakolta kysyä niin täsmennystä tuohon, että silloin ennen vanhaa, kun mä aloitin nämä hommat, niin tosiaankin esiintyvän alan henkilöt oli pääasiassa niin kuin freelancereita. Ja sitten siellä oli just näitä työsuhteisia. Mutta kun sä äsken mainitsit niin kuin tästä näin, että siellä on niin kuin, tänä päivänä ne on jakautunut joko freelanceriksi tai sitten tämmöisenä kevytyrittäjänä tai yrittäjästatuksella tekeväksi. Niin tiedätkö, mihin tämä niin kuin perustuu, että jos vaikka teatterialan työntekijä hän tekee sekä freelancerina tai sitten kevytyrittäjänä, niin tiedätkö, mihin se niin kuin perustuu siellä maksajan puolella, että missä menee se rajaveto, miksi ne haluaa tehdä tällaisella 2 eri statuksella? Työnantajan puolella vai? Niin, siellä niin kuin maksajan puolella, että jos joku teatteri palkkaa sen esiintyjän sinne, niin mihin se niin kuin perustuu, että osa tehdään freelancer-kortilla ja osa tehdään sitten niin kuin yrittäjästatuksella? Mikä se on syynä? Se johtuu siitä, että työnantajia on niin monia eri paikkoja, tai että lähtökohtaisesti niin kuin teattereille on vielä ihan muusikoillakin työehtosopimus, ja sinnekin on tullut semmoisia niin kuin muuttujia, että nyt sitä on tavallaan, sitä toimintaketjua on silleen muokattu niin, että siihen väliin on tullut semmoisia välittäjätoimijoita, että on vaikka kapellimestari, joka on tämmöinen niin kuin musiikki vastaava, joka sitten buukkaa muusikot vaikka oman yrityksensä kanssa. Teatteri on niin kuin ulkoistanut sen musiikkitoiminnan tämän kapellimestarin firmalle, joka sitten palkkaa muusikot. Ja tässä ehkä niin kuin on syytä tarkentaa vielä, kun monillehan toi niin kuin freelancer-termi on silleen niin kuin hähmäinen termi, kun se ei ole juridinen käsite. Ja sitten esimerkiksi vaikka tuolla monet viranomaiset suoraan ja monet ihmiset hahmottaa, jos puhutaan freelancereista, että sillä tarkoittaa suoraan niin kuin yrittäjää. Mutta se tarkennus, että freelancer voi tehdä työtänsä niin kuin myös työsuhteissa, määräaikaisissa keikkakohtaisissa työsuhteissa tai projektikohtaisissa työsuhteissa niin kuin palkansaajana. Ja sitten niin kuin samaan aikaan toimia sitten vaikka laskutuspalveluiden kautta tai jopa toiminimellä tai muuta, mutta et se ei niin kuin suoraan tarkoita yrittäjästatusta, mikä vaikka sitten mekin Muusikkojen liitolla joudutaan meidän jäsenistöön ohjeistamaan, että kun he vaikka asioi työttömyysturvaviranomaisten kanssa, että älkää sanoko sinne, että te olette freelancereita, koska te sillä tulkitaan jo lähtökohtaisesti niin kuin mahdollisesti väärin siellä. Sanotaan vaan, että olette muusikkoja ja teette työtänne teissä. Tuohon mä heti kiinnitin huomiota, mitä sä alkuun puhuit siitä niin kuin freelancerista, että freelancerhan on kautta aikojen tarkoittanut ihan verokortilla työskentelevää. Se ei vaan ole niin kuin jatkuvassa työsuhteessa, vaan se on ollut niin kuin just sillä, että sä jaat sitä sun freelancer-korttia pitkin poikin toimijoille. Sitä voi käyttää moneen paikkaan, kun ennen vanhaahan oli silleen, että oli vain yksi verokortti pääpalkanmaksajalle ja sitten piti hakea näitä lisäverokortteja. Tänä päivänä niin nykyisinhän ei enää edes ole freelancer-verokorttia. Se on vähän niin kuin vanhentunut käsite ja se ei ole ikinä tarkoittanut yrittäjyyttä, mutta se on aina mielletty tällaiseksi niin kuin ennen vanhaa. Se oli just esiintyvillä taiteilijoilla ja toimittajilla ja tällaisilla oli niin kuin freelancer-kortti. Just näin. Joo, kyllä. Ja sitten ennen kuin annetaan Markukselle puheenvuoro, niin sitten vielä tämmöinen, että mitä monille muusikoille, että mitä kautta tämä yrittäjyys myös ikään kuin tulee vähän niin kuin pakon sanelemana, koska on joku tapa, niin kuin on löydettävä tapa toimia, ja jos työnantaja ei löydy, niin sitten täytyy olla keino, jolla sä
saat tuloutettua ne palkkiot sieltä sun tekemästä työstä. Ja nyt esimerkiksi niin kuin semmoinen ilmiö, mikä viime vuosina on nostanut päätään, on niin kuin ohjelmatoimistojen tämmöinen aika kategorinen niin kuin irtisanoutuminen tästä, että he ei niin kuin lähtökohtaisesti on ihan ilmoittanut, että he ei enää tarjoa työsuhteita, että jos haluaa sieltä niin kuin rahaa saada, niin se täytyy saada sieltä niin kuin laskuttamalla joko itse tai sitten jonkun laskutuspalvelun kautta. Joo, tuohon mä haluan täsmentää sitä, että kun mä oon tuolla Uusyrityskeskuksen toiminnassa mukana, muun muassa Vantaan Uusyrityskeskuksen hallituksessa, niin tämä on ollut viime vuosina kasvava ilmiö, että ihmiset joutuu niin sanottuun pakkoyrittäjyyteen. Eli niillä ei enää ole niin kuin edes mahdollisuutta tehdä verokortilla töitä tai päästä työsuhteeseen, vaan se, että työnantajat, keikan tilaajat, niin heidän se ehto on, että sun pitää tulla kevytyrittäjänä. Siihen ei anneta mitään muuta vaihtoehtoa, ja mä nimitän tätä niin sanotusti pakkoyrittäjyydeksi. Joo, se on tosi tärkeä käsite tiedostaa, ja sen takia tässä niin tämä on osa isompaa yhteiskunnallista keskustelua ja työn murrosta ja työn muutosta. Et vaikka alat eroavat toisistaan, niin nämä keskustelun sisällöt niin kuin noiden alustatalouden keskustelujen kanssa on tosi lähellä toisiaan. Vaikka nyt on volttikuskit ja tänään Hesari uutisoi, että nyt niin kuin tämä tulkkifirman kaatu, että tavallaan että he niin kuin kytkeytyy tähän samaan keskusteluun, mitä niin kuin ollaan käyty volttikuskien kanssa, että onko volttikuskit Foodoraa ja Volttiin niin työsuhteessa vai onko he niin kuin ammattiharjoittajia, ja sitten siinä tarkastellaan sitä, että täyttyykö työsuhteen tunnusmerkit. Mutta että on, niin kuin, se on tosi kiinnostavaa seurata, että vaikka musiikin alalla on tosi silleen monia eri realiteetteja, mutta että se keskustelu on myös niin kuin samankaltaista. Hyvä. Markuksella oli siellä käsi pystyssä. Ja tervehdys. Oi. Joo, jos missä järjestyksessä mä näitä nyt kommentoin. Lähdetään vaikka tuosta freelancer-sanan kiroutuneesta merkityksestä. Se tosiaan on ainakin omalla kohdalla just silleen, että kaikille muille voi ylpeänä ilmoittaa olevansa freelance-muusikko. Mun mielestä on se luonteva termi. Mutta nykypäivänä sitten jos joutuu niin kun TE-palveluiden kanssa tekemisiin, niin sitten pitää muistaa, että tätä sanaa ei missään tapauksessa pidä missään yhteydessä lipsauttaa tai muuten on niin kuin heti syvällä suossa. Että tämä on tosiaan mennyt tällaiseksi, että tunnutaan jossakin tulkittavan niin kuin saman tien yrittäjyydeksi, että on freelancer, mitä tosiaan perinteisesti se ei pitäisi tarkoittaa ollenkaan. Sitten just nämä teatterikeikat esimerkiksi, ne on mulle merkittävä työnantaja, niin mun käsittääkseni homma menee aika usein niin, että kyllä ne kaikki lähtökohtaisesti saa tehdä verokortilla, mutta sitten kukin muusikko voi itse päättää, että ne on myös mahdollista laskuttaa. Että jotkut on vaan sitä mieltä, että haluaa nämäkin työt kaikki tehdä sitten oman firman kautta. Ja sitten kolmanneksi tämä on niin laaja aihe, että mäkin voin höpistä tästä koko lopputunnin. Mun mielestä Jaakko tiivisti aika hyvin ton just, että tämmöinen työnantajuus on katoava luonnonvara, ehkä jopa uhanalainen jo niin kuin tällä alalla. Et itsellä ainakin just se fiilis, että jos nyt tulee teatteriprokkista tai tilapäisesti työllistyy jossain orkesterissa tai tälleen, niin nehän on ihan selkeitä tapauksia että työsuhteessa, mutta sitten vähän on semmoinen olo, että niin tyyliin mitään muita keikkoja ei enää pysty tekemään muuta ikinä missään kuin laskuttamalla. Ja sitten tulee just tämä, että ne on tavallaan helpompia ja turvallisempia käyttää sitä välikättä, että ne tekee sen paperityö sun puolesta ja parhaimmillaan tosiaan niin kuin saat ihan vilpittömästi säilyttää itse sen niin kuin, työsuhteisen työntekijän statuksen, mutta sitten jää tietysti pohtimaan, että klassisesti että jäisi enemmän näppiin, kun olisi vähemmän välikäsiä, mutta sitten tosi kovasti mietityttää se, että kun sillä yrittäjällä on vähän vähemmän niitä turvaverkkoja, entäs jos näitä keikkoja onkin tosi vähän, niin mitä mä sitten teen? Jep. Olisiko tiivistettynä vaikka näin? Okay, hyvä. Mutta joo, tämähän aihe on selvästi herättää keskustelua ja niin pitääkin, mutta että näistä teemoista, jos me lähdetään hiljalleen eteenpäin, että kaikki ehtii pitämään puheenvuoronsa ja aikaa myös jatkokeskustelulle muista teemoista, niin mä laitan täältä nyt, mä kerron nyt, kun tässä jo aika hyvin nousi näitä ikään kuin realiteetteja, niin nyt mä laitan täältä oman jakoni päälle, jahka se on mahdollista. Nyt me Ilkan kanssa jo kokeiltiin, että tämä toimii, mutta nyt näköjään se yhtäkkiä ei enää halunnutkaan toimia. No niin, nyt se toimii, jes. Nyt mä jaan näyttöä täältä hetkeksi. Noin.
Näkyykö kuva niin kuin pitää? Kyllä. Jees, laitetaan tuolta tuon ruudun tuosta pienemmäksi. Välilehden. Se voi ruksista painaa vai jos ei Yes, katsota no se niin. puhelua. Mutta se... Hyvä, joo. Eli työn tekemisen muodot muusikon työssä. Ja katsotaanpas, mä pääsen tuolta vielä eteenpäin. Eli tässä, niin kuin äsken jo vähän puhuttiin, niin toistaiseksi tilanne on vielä se, että Suomessa työtä tehdään joko työsuhteessa tai yrittäjänä. Ja musiikkialan töissä, erityisesti freelancereilla, työ sijoittuu näiden kahden rajapinnalle. Että me ollaan semmoisessa tilanteessa, että työt lähtökohtaisesti hankitaan itse ja niihin kuuluu paljon vapautta, niihin kuuluu epäsäännöllisyyttä, niihin kuuluu epävarmuutta ja ikään kuin silleen töiden hankinta tapahtuu verkostojen kautta, ei ole ulkoista työnantajaa yksittäistä, joka jollain tavalla niin kuin tarjoaisi kaiken työn ja jollain tapaa johtaisi sitä. Eli näin ollen ollaan niin kuin rajapinnalla, mutta kuitenkin tästä huolimatta muodollisesti, kun ollaan niin kuin verottajan maailmassa tai ollaan sosiaaliturvan maailmassa tai yhteiskunnan järjestelmien maailmassa, niin siellä työtä tehdään joko työsuhteessa tai yrittäjänä. Ja työ on yrittäjämäistä, vaikka se olisi tehty muodollisesti työsuhteessa. Ja se, että missä muodossa työtä tehdään, niin se vaikuttaa moneen asiaan, muun muassa ja erityisesti sosiaaliturvaa. Ja tässä nuo työttömyysasiat nousikin esille. Ja kerron nyt vähän niin kuin näistä yleisellä tasolla. Että kun tässä on nyt nämä kaksi kategoriaa, on työsuhde ja on yrittäjyys. Ja täällä työsopimuksen puolella siihen niin kuin sen työsuhteen tunnusmerkki on työsopimus. Ja työsopimus muusikon työssä harvoin on semmoinen, että mennään johonkin toimistoon allekirjoittamaan työsopimus, joka on tarkoin määritelty kaikki ne niin kuin faktoineen ja erilaisine lokeroineen, vaan se on usein joku tämmöinen hyvinkin muodollinen, mutta siihen riittää, se voi syntyä esimerkiksi niin, että ohjelmatoimiston kanssa niin kuin sähköpostin kautta sovitaan joku vaikka kiertueperiodi tai yksittäinen keikka ja sitten että miten siitä saadaan palkkaa ja missä muodossa se työ tehdään. Että jos siinä sähköpostissa lukee, että tai palkka maksetaan verokortilla ja ikään kuin, no mä kohta kerron tarkemmin, mitkä sitten, niin kuin, pelkkä verokortti ei ole niin kuin työsuhteen tunnusmerkki, mutta että se työ on työsuhteista, niin tämä työsopimus voi sitten syntyä niin kuin hyvin monella tapaa ja niin kuin monenlaisten viestien välitykselle. Anteeksi takelteluni, tässä näköjään vielä aamuista rähmää silmissä ja kielenkannoissa. Mutta että nämä työsuhteen tunnusmerkkeihin kuuluu niin kuin eritoten, että jos haluatte palkkatositteista katsoa sitten, että onko työsuhteista vai ei, niin siitä kaikista selkein merkki on nämä työeläkemaksu. Eli kun te saatte palkkatositteen, niin voitte katsoa, että jos siellä lukee työeläkevakuutusmaksu eli TYEL, niin se on niin kuin selkeä merkki siitä, että tämä on työsuhteista työtä. Ja sen lisäksi niin kun tämä työnantaja, joka palkan maksaa sitten työsuhteisesta työstä, niin siitä vähennetään myös verokortin mukainen ennakonpidätys ja sitten työttömyysvakuutusmaksu. Ja työsuhteiseen työhön kuuluu tosi paljon suojaavaa lainsäädäntöä ja oikeus palkkaturvaan, joka tarkoittaa sitä, että valtio takaa ikään kuin, tai sen, että työntekijä saa työstänsä siitä sovitun palkan. Ja jos työnantaja esimerkiksi menee konkurssiin, niin silloin palkkaturvan kautta saa sen palkan itsellensä, ja jos siihen on viivytyksiä, niin siihen tulee vielä korot päälle ja muuta. Ja sen jälkeen valtio sitten perii tältä työnantajalta näitä rahoja, ja jos sitten ei niitä sieltä saa, niin sitten se on niin kuin, ei ole tämän työntekijän vastuulla, vaan sitten se tappio tulee sitten valtiolle, eli tämmöinen takausjärjestelmä. Kun taas sitten yrittäjäpuolella, kun sovitaan töistä, niin silloin ei tehdä työsopimusta, vaan tehdään toimeksiantosopimus, jossa yrittäjä myy palveluitaan tilaajalle. Ja selkeä merkki on, että korvaustyöstä tehdään laskua vastaan, ja sen laskun lähettäjä voi olla sitten tämä yrittäjä itse, tai sitten se voi olla laskutuspalvelu. Mutta joka tapauksessa siitä lähtee lasku, jonka sitten tämä tilaaja maksaa, ja näin ollen sitten tätä kautta se korvaus päätyy sitten tälle työntekijälle. Mutta silloin tämä yrittäjän vastuulle jää itse sitten maksaa ennakonpidätyksensä ja
tullaan varmaan myöhemmin kuulemaan sitten Irina ja Ilkan kertomana tarkemmin, että missä aikasyklissä tapahtuu sitten nämä verojen maksut yrittäjämaailmassa ja mitä muuta kommervenkkiä siihen sitten kuuluu. Mutta olennainen täällä yrittäjän puolella on taas sit myöskin eläkemaksut, eli yrittäjän puolella on yrittäjän eläkemaksu YEL, joka on varmasti monille tuttu, ja tästäkin käydään keskustelua nyt paljon tällä hetkellä, että onko YEL-rajat kohdallaan ja minkälaisia YEL-maksuja sitten yrittäjän pitää työssänsä maksaa, jos yrittäjän asemassa toimii, ja onko ne oikeudenmukaisia. Ja sitten myös työttömyysturva toimii yrittäjäpuolella eri lailla kuin mitä se toimii työsuhteisen työn puolella. Ja täällä niin kuin viittasin jo aiemmin tai mitä mainitsin, että täällä yrittäjäpuolella, koska yrittäjyyden käsitteeseen kuuluu se, että siinä pitäisi olla niin kuin sisäänleivottuna tämmöinen mahdollisuus ikään kuin menestyä ja myöskin niin kuin yrittäjänä ikään kuin tehdä myös voittoa, ja sen takia siihen liittyy paljon vapautta, mutta sitten siihen liittyy myös riskejä. Eli näin ollen puhutaan niin kuin yrittäjän vastuusta ja yrittäjän riskistä, mikä liittyy siihen toimintaan, ja aika usein muusikon työssä sitten se neuvotteluasema ei välttämättä niin kuin ole hirveästi erilainen niin kuin riippuen siitä, että missä muodossa sitä työtä tehdään, vaan joku ilmoittaa, että keikasta saa 500 euroa, tai sitten siitä saa palkkaa 400 euroa, tai saa laskulla 500 euroa, tai palkkana 400 euroa, niin se ei tavallaan, niin kuin, se neuvotteluasema on sama, ja se palkkasumma on sama riippumatta siitä statuksesta, mutta sitten esimerkiksi niin kuin yrittäjäpuolella, jos toimii yrittäjänä, niin silloin esimerkiksi tämä palkkaturvaoikeus raukeaa. Sitten siellä ollaan, niin kuin, että jos silloin maksuja ei keikasta kuulu tai työstä kuulu, niin lopulta se sitten posahtaa niin kuin yrittäjän riskiksi. Eli sitten palkkio jää saamatta ja muusikko jää nuolemaan näppejänsä. Ja sanon tässä vaiheessa myös, että mä en näe täältä nyt kätten nostoa, että jos Ilkka voi toimia. Mä hoidan jo. Hyvä, jees, kiitos. Vielä tuohon, ennen kuin mennään tästä eteenpäin, niin kuin mainitsit tuonne, että ja tuli keskustelussakin esiin, että tehdään, niin kuin, voi vähän niin kuin tapauksesta riippuen valita, ja monet sitä tekeekin, niin tästä myös Irinalle kysymys, että missä vaiheessa sitten, onko joku niin kuin rajapyykki, että kun tulee tarpeeksi sitä keikkaa tai sitä liikevaihtoa, niin kuin sit, jos on yrittäjäpuolella, että se kannattaakin alkaa painottamaan sinne, että tekeekin laskutettavana työnä ne asiat. Onko semmoisia, niin kuin, miten te näette sen rajan, että kannattaa yrittää mahdollisimman pitkään pysytellä täällä palkollisena puolella tai työsuhteessa, ja sitten onko joku semmoinen, että no nyt tulee niin kuin sen verran paljon, että sitten saa jotain, vaikka voi alkaa verotuksellisesti miettimään hyötyä siihen, että alan operoimaan niin kuin pääpainona yrittäjänä. No verotuksellisesti meillähän ei siinä ole mitään muuta kuin, että niin kun, jos niin kun mietit sitä työntekijästä loikkaamista yrittäjyyteen, niin jos ammatinharjoittajana lähdet tekemään, niin se on ihan sama progressiivinen verotus kuin on palkansaajalla. Että se on ainoastaan sit niin kuin se yhtiömuoto osakeyhtiö on se vaihtoehto, jossa on sitä tasavero. Eli jos me ajatellaan, että palkollisena tienaat ihan hirveitä summia vuodessa ja hyppäät sitten yrittäjäksi, joka on toiminimi, niin ei siinä mitään niin kuin säästöä tapahdu verotuksellisesti. Että sitten on niin kuin suoraan osakeyhtiön perustaminen tulee. Mutta tuo niin kuin yrittäjyyteen liittyen, niin mä sanoisin, että ehkä niin kuin oleellisin on se, että mikä on omat arvot ja mikä on se riskinsietokyky ja mikä on se vapauden kaipuu. Et just toi, mitä Jaakko sanoi, että yrittäjyyteen kuuluu tämä vapaus ja riskit, niin siinä on juurikin nämä asiat. Sä voit itse hyvin paljon määritellä, että milloin sä teet töitä ja miten paljon sä teet töitä, mutta siellä on just myös ne riskit, että jos sä et saa sun palkkaa, sun korvausta, sulla ei ole niin kuin just ei ole mitään palkkaturvaa, sulla ei ole sosiaaliturvaa, mitä jos sä sairastut, sulla ei ole palkallisia sairaslomia, sulla ei ole palkallisia vanhempainvapaita, siellä on paljon riskejä, että kaikilla ei niin kuin hermo kestä sitä. Ja sitten on myös se, että yrittäjänä sun pitää itse huolehtia kaikista niistä sivukuluista, niistä pakollisista velvoitteista, yrittäjäeläkkeistä, vastuuvakuutuksista ja muista, eli pitää ymmärtää se, että se raha, mikä tulee sisään, niin se ei ole kaikki sinun rahaa. Just tämä, että siinä on se hinnoittelukin on kriittistä sitten, että sä saat hinnoitella sen sun palvelusi niin, että sä pystyt siitä maksamaan kaikki pakolliset velvoitteet pois ja sitten sulle jää rahaa elämiseen. Just näin, ja tähän tavallaan viittasin, just tämä neuvotteluasema on se, että usein ehkä tätä etuasemaa ei välttämättä ole, ja sitten itse vielä niin kuin omasta, mä oon pyrkinyt vielä pitämään kiinni
mä oon silleen vanhakantainen, että mä itse soitan tuossa Olavi Uusivirran bändissä ja me tehdään, niin kuin, että se on sellainen mun tämmöinen vakituisin ikään kuin jatkuva työ, niin kuin kaikessa, miten nyt tällä jatkuvuudella voi tarkoittaa, kai sekin voi loppua, mutta että siinä on ollut pitkään mukana ja teen sitä ja se niin kuin, aika monena vuonna on mun pääasiallinen tulonlähde ja me tehdään ohjelmatoimiston kautta ja ollaan saatu vielä neuvoteltua niin, että ohjelmatoimisto suostuu maksamaan meille palkkaa. Kyllä mä näen silleen, niin kuin, että sen tavallaan freelancerin, myös niin kuin palkansaaja freelancerilla on ikään kuin sama vapaus kuin yrittäjällä, niin kuin ikään kuin tehdä just, ottaa vastaan ne keikat, joita haluaa, mutta että aika harvalla tämän hetken niin kuin työtilanteessa on ylipäänsä niin kuin varaa kieltäytyä juuri mistään töistä, että tavallaan, että onko se niin kuin vapaus olla valitsematta töitä, niin sitä, että voi jotenkin olla tosi niin kuin lomamoodeissa tai muuta, että enemmänkin se on se, että miten niin kuin ylläpitää sitä omaa elantoa ja on riittävästi töitä, että pystyy elättämään itsensä sillä työllä. Et mä ajattelen jotenkin, että se ratkaisu lähtee jotenkin sinne yrittäjäpuolelle, niin se ehkä niin kuin tavallaan yksinkertaistaa asiat, jos tekee sen päätöksen, että aion ruveta toimimaan joko toiminimen kautta tai perustan osakeyhtiön, te osaatte paremmin kertoa niiden hyödyistä ja sitten mahdollisista varjopuolista. Mutta sitten se on sulle itselle ehkä selkeämpää, että mä laskutan mun työt ja ettei se ole semmoista ihmeessä sekoilua, että välillä lähetellään niin kuin tai verokortteja ja saadaan palkkaa ja välillä laskuja ja muuta, että se on siinä niin kuin, että semmoinen tietty selkeys siinä toiminnassa on varmaan se, mitä niin kuin ihmiset kaipaa tämän kaiken niin kuin muun muuttujien keskellä ja aika kaoottinen tämä työtodellisuus, että se antaa ehkä että on sitten se niin kuin, on tehnyt päätöksen, että lähtee vaikka sitten tekemään yrittäjästatuksella ja lasketaan. Tuohon mä haluan sanoa silleen, että monesti niin kun, ihmiset, jotka niin kun on ala mikä tahansa, ihmiset, jotka niin kun, suosii niin kun, työsuhdetta, niin ne on monesti niin kun, vähän semmoisia turvallisuuden hakusempia. Eli siellä on just niin kun, tulee nämä niin kun, lomaoikeudet, sulla on lomarahat ja loma-ajan palkat ja sitten on niin kun, just tämä työterveyshuolto ja sulla on se on niinku turvallisempaa. Et niinku me yrittäjästatuksella työskentelevät, niin mehän ollaan aika omillamme sen eläkkeen kertymisen kanssa. Ja sitten se, että eihän meillä ole sitä, me itse vastataan omasta työterveyshuollosta ja se, että me vähän niin kuin eletään reunalla niin sanotusti. Me ei ikinä tiedetä, mitä tapahtuu ja sitten jos jotain tapahtuu, vakava sairastuminen, niin se voi vetää koko elämän kuralle. Mä sanoisin, että se on elämänvalinta ja se on niinku tämmöistä, että miten niinku riskin sietokyky on. Niin. Se on just näin, mutta toisaalta sit muusikon työssä mun 20 vuoden ammattimuusikon aikana, jossa on toiminut lähinnä määräaikaisissa työsuhteissa, niin mulla ei ole kertaakaan ollut yhteenkään instanssiin järjestettyä työterveyshuoltoa eikä palkallista lomaa. Että se on niin kuin freelancerillekin yhtä lailla tuntematon maailma kuin mitä. Se kuuluu vakinaisiin työsuhteisiin ja joihinkin satunnaisiin, esimerkiksi pitkäaikaisiin teatteriproduktioihin voi kuulua joku oikeus. Mutta se on, niin kuin, kuten tuossa alussa mainitsinkin, niin että se on niin kuin, että me ollaan rajapinnoilla anyway, vaikka että se on niin kuin, se, että mihin se lopulta vaikuttaa, niin kaikista isoin vaikutus silloin nimenomaan tuo niin kuin sosiaaliturvan puolella. Ja hei, tämä työterveyshuoltovelvollisuus, niin sehän on aika uusi asia. Se on tullut ihan, mitä mä sanoisin, 10-15 vuotta. Että sitähän ei niin kuin ollut 30 vuotta sitten ollenkaan samanlaista niin kuin lainsäädännöllistä pakotetta siihen. Ja toi, niin kuin, että just toi niin kuin freelancer versus sitten ihan niin kuin vakituinen palkkasuhteinen henkilö, niin niissähän on eroa. Eli siis vaikka mä aikaisemmin mainitsin siitä, että se on ikään kuin sama asia, että se on verokortti. Okei, jos me ajatellaan sitä verottajan näkökulmasta, niin se on se verokortti, se on se paperi. Mutta sitten niin kun ruvetaan puhumaan näistä työnantajan velvoitteista, niissä on eroa, että onko se freelancer vai onko se vakituinen työsuhde. Että se on ihan totta, mitä äsken niin kuin sanoit. Ja teidän alalla se on ollut aina, niin kuin just tämä freelancer on ollut varmaan se niin kuin yleisin työllistymismuoto silloin, niin kuin just jos me puhutaan vanhoja aikoja. Ja nyt on tullut kevyt yrittäjyys sitten. Ja niin kuin sanoin, niin nykyisin on paljon sitä niin sanottua pakkoyrittäjyyttä, eli alalla millä tahansa työnantajat vähän niin kuin kiertää ja säästää työnantajan velvoitteissa sillä, että ne haluaa kevytyrittäjänä töihin, koska se on paljon helpompaa saada työntekijältä vain lasku kerran kuussa kuin se, että tulee kaikki ne työnantajan velvoitteet, että sun pitää laskea
savat ynnä muut ja tehdä tilityksiä ja tulorekisteri-ilmoituksia, niin on se helpompi saada lasku vaan kerran kuussa sitten. Se on just niin näin. Jees. Mutta hei, jos mennään eteenpäin, niin lyhyesti laskutuspalveluista vielä, kun tämä kevytyrittäjyys on semmoinen, ja nämä on ehkä semmoisia teemoja, että monille nämä on tosi itsestäänselviä ja tuttuja, mutta tuntuu, että ainakin meille Muusikkojen liittoon tulee jatkuvasti keisejä, jossa nämä on tullut sitten ikään kuin yllätyksenä, vaikka se, että kun on käyttänyt laskutuspalveluja tai kevytyrittäjänä, että sitten tuleekin työkkäristä viesti, että olet yrittäjä etkä saakaan työttömyysetuutta. Niin sen takia haluan nämä tähän tuoda ja haluan näitä kerrata. Eli tämä kevytyrittäjyys, niin sen takia se on tuossa noissa lainausmerkeissä, että kevytyrittäjyys ei ole mikään niin kuin virallinen käsite, ja se on laskutuspalveluiden keksimä markkinointitermi tälle tavalle tehdä työtä, jossa henkilöllä ei ole omaa yritystä, mutta kuitenkin täytyy niin kuin saada laskutettua. Eli se on laskutuspalveluiden kautta tapahtuvaa yrittäjätoimintaa, ja se mikä niin kuin on lähestulkoon kaikissa tapauksissa tilanne on se, että laskutuspalvelut ei toimi työnantaja-asemassa eikä kyseessä ole työsuhde. Kevytyrittäjä on sen takia itse vastuussa eläke- ja vakuutusmaksuista. Ja tällä hetkellä just vaikka tuo yrittäjän eläkemaksun raja, niin se on jossain tuolla 10 000 hujakoilla 9 alkaa, mutta 9 000 jotain, jos sulla on yrittäjätuloa, niin sen jälkeen tämä yrittäjävakuutus tai eläkevakuutus on pakollinen. Ennen sitä se ei ole pakollinen. Mutta heti kun se menee sen yli, niin sitten se on maksettava. Ja silloin se on yrittäjän itsensä vastuulla, että se tulee hoidettua. Ja jos sitten kuitenkin, kun on se tilanne, että jos te toimitte vaikka OP-kevytyrittäjänä tai toimitte ukko.fi kautta tai mikä tahansa onkaan nyt tämä firma, niin jos sä lähdet sinne verokortin, niin silloin siitä palkkiosta ne vähentää sen teidän ennakonpidätyksen, eli teidän veroprosentin, mutta ne ei maksa sitten näitä eläke- ja työttömyysvakuutusmaksuja, joka saattaa sitten hämätä, että kyse olisikin palkasta. Ja se, mikä on tullut vastaan, että aika monet näistä laskutuspalveluista tuntuu ihan tietoisesti hämärtävän ikään kuin sitä rajaa just työsuhteen ja yrittäjyyden välillä, että sieltä tulee palkkakuitti, ja sitten jos sitä katsotaan, että mitä se palkkakuitti sisältää, niin sitten ei ollakaan vähennetty muuta kuin sitten just tämä ennakonpidätys ja pakolliset jotkut muut maksut siitä, jolloin se sitten niin kuin vaikka työttömyysturvaviranomaisen silmissä ei ole niin kuin työsuhteista työtä, vaan se on yrittäjäasemassa tehtyä työtä. Ja silloin kun toimitaan kevytyrittäjänä, niin silloin myös tietenkin maksetaan laskutuspalveluille näistä toimeksiannoista, joista tulee sitten lisäkulua. Et siinä kohtaa, kun toiminta vaikka alkaa olemaan semmoista suhteellisen säännöllistä, niin silloin kannattaa kyllä harkita sitä, että perustaisiko sitten ihan oman yrityksen, koska se halvempaa ja missä kohtaa se on järkevää sitten niin kun ottaa se niin kun tämä välikäsi pois ja alkaa sitten itse niin kun toimimaan ihan oikeana yrittäjänä. Tämä keveys siitä lähtee pois. Tässä tuli Teemolta käsi pystyyn, niin mä annan Teemulle nyt oikeudet. Niin, ole hyvä Teemu. Joo, kiitoksia. Morjesta vaan kaikille. Joo, mä oon ollut siis niin kuin ihan toiminimellä toiminut jo varmaan 20-30 vuotta. Ja tarkoitus nyt on sitten vaimon kanssa laittaa niin kuin osakeyhtiö pystyyn tuossa, mutta hän on niin kuin hoitanut tätä mun kirjanpitoa ja markkinointia. Silloin on ollut tosi hyvä juttu. Mutta tuosta noin, että just mä oon noita ukko.fi sun muita katsellut, niin siellä on aika kovat ne tosiaan ne kulut siihen nähden ehkä mitä ne tekee, että mun mielestä kannattaa ehdottomasti itse pitää siinä vaan niin kuin se on hyvin yksinkertainen kirjanpito, mikä siinä on, että niin kuin ne, mitä sä laskutat ja mitkä sun kilometrit on ja sitten totta kai päivärahat tällaiset ja muut kulut, että se menee aika yksinkertaisella taulukolla, että itse ainakin suosittelen sen ottamaan haltuun sitten kyllä, että se on loppupelissä aika yksinkertainen juttu mun mielestä. Joo, mahtavaa. Kiitos. Ja Ilkka varmasti kohta pystyy myös antamaan ikään kuin siihen tarkempaa niin kuin välinettä, että miten se voisi olla entistäkin helpompaa. Joo, kyllä. Joo, mulla on ihan enää pikkusen materiaalia. Mä kerron vaan nyt tämän työttömyysturvan, koska tämä on semmoinen, että niin ikävää kuin se onkin, niin osa työn tekemisen maailmaa on myös hetkittäin työttömyys ja varsinkin freelancerilla, jos työn tekeminen on semmoista satunnaista, että välillä keikkoja on hyvin ja välillä niitä on
hyvin huonosti, ja niin silloin parhaimmillaan sitten työttömyysetuudella ja ansiosidonnaisella työttömyysturvalla pystyy aika paljonkin seivaamaan sitä omaa taloutta. Eli käytännössä niin kun se, että kuuluu kassaan, niin se on vähän niin kuin oman elintason vakuuttamista. Ja työsuhteisen työn puolella se on yksinkertaisempaa kuin yrittäjän puolella. Eli jos olet tehnyt keikkoja työsuhteessa, olet saanut palkkaa, josta on maksettu työelit ja jäät työttömäksi, niin silloin ilmoittaudutaan TE-toimistoon työttömäksi työnhakijaksi, tai nythän nämä on päivittynyt vähän, kun tämä kuvio muuttui tuossa vuodenvaihteella, tässä on vielä näitä vanhoja termejä näköjään kummittelee. Mutta kuvio on sinällään sama, että sieltä sitten tutkitaan, että oletko oikeutettu tähän työttömyysetuuden ja saat sieltä sitten työvoimapoliittisen päätöksen, jos se on myönteinen, niin silloin sä saat työttömyysetuutta sitten kassalta. Ja se asia liittyy sinne tai siirtyy käsiteltäväksi kassaan, joka sitten tekee päätöksen, että voit saada ansiosidonnaista työttömyysetuutta tai työttömyyspäivärahaa, joka on määrittynyt sitten sun tulojen mukaan. Ja jos ei kuulu kassaan, niin silloin sä saat joko Kelan peruspäivärahaa tai työmarkkinatukea. Ja sekin niin kuin kannattaa olla tietoinen siitä, että kuuluuko kassaan. Että Muusikkojen liitossa, monissa ammattiliitoissa niin kassan jäsenyys on sidottu siihen liiton jäsenyyteen, mutta Muusikkojen liitossa se ei ole sidottu just siitä syystä, että meillä on myös yrittäjäjäseniä, joiden ei sitten kannata kuulua esimerkiksi A-kassaan, koska se on heille väärä kassa, niin sen takia on erotettu. Mutta että niin kuin meidän yhteistyökassa työsuhteisen työn puolella on A-kassa, ja sitten jos sinne maksaa kuukausimaksua, niin silloin on sitten saatuaan tämän myönteisen päätöksen niin oikeutettu ansiosidonnaisen päivärahaan. Sitten taas yrittäjäpuolella päätoimisena yrittäjänä työskennellessäsi et lähtökohtaisesti ole oikeutettu työttömyysetuuteen. Ja se yritystoiminta pitäisi niin kuin lopettaa, jotta sä voit saada sitä työttömyysetuutta. Ja tämä on niin kuin freelancerilla pikkusen hankala tilanne, koska harvalla on kuitenkin ajatus mitenkään lopettaa sitä musiikkitoimintaa, jos silloin tällöin on sitten niin kuin hiljainen kausi meneillään. Ja tämä tekee tästä asiasta haastavan. Mutta on myös mahdollista olla sivutoiminen yrittäjä, joka tarkoittaa siis sitä, että sä saat pääasiallisen tulosi sitten vaikka työsuhteisesta työstä ja vaikka rinnalla tekisi sitten myös pienimuotoisesti sitten yrittäjätoimintaa joko laskutuspalvelun kautta tai muuten, niin silloin sä voit saada sivutoimisen yrittäjän statuksen, jolloin sä oot oikeutettu tähän työttömyysetuuteen. Mutta myös yrittäjä voi saada ansiosidonnaista päivärahaa kuulumalla yrittäjien työttömyyskassaan, mutta se tosiaan sitten vaatisi niin kuin sen, että se työsuhde tai tämä yrittäjyys päätetään. Ihan lyhyesti, oliko tuohon liittyen kysymyksiä? Katsotaan, täällä oli Teemulla, joo. No niin, Teemu. Kiitoksia. Valtiovaltahan nyt on puhunut sitä, että niin kuin yrittäjillekin tulisi tämä ansiosidonnaisuus, tai niin kuin siihen pyrittäisiin. Onko siitä kuulunut mitään uutta? Joo, se on se yhdistelmävakuutus on semmoinen, mikä on ollut tosi lupaava, ja se oli tässä nyt ihan hiljattain jo edes aika pitkällekin tämmöiseen niin kuin valmisteluvaiheeseen, mutta nyt tällä hetkellä siellä on joku semmoinen pikku takapakki, että se siirtyy pikkasen, mutta tällaista ollaan tekemässä, ja mä itse näkisin, että silloin kun se onnistuisi, että tämmöinen yhdistelmävakuutus, jolla ei olisi niin kuin merkitystä se, että mistä lähteestä se palkka tulee, missä muodossa se tulee, että saatko sä työsuhteisen työn palkkaa vai saat sä yrittäjätuloa, että ne menisi ikään kuin samaan laariin ja sitten työntekijä tai sitten toimija saisi sen mukaan sitten niin kuin työttömyysetuutta. Että tällainen on tekeillä, mutta se on vaiheessa. Mutta se olisi hyvä juttu toteutuessaan, mutta siihen menee varmaan vielä pari vuotta ennen kuin se saadaan jotenkin maaliin. Sitten mä juoksen läpi nyt ihan nopeasti tänne, jotta kun mä tiedän, että mä oon vähän ylittänyt aikani, koska tässä ollaan keskusteltu, mikä on hyvä asia. Niin on hyvä. Tässä niin kuin palkan muodostumisesta, että kun monet on hämillään siitä, jos vaikka tehdään keikkoja ja sitten vaikka työryhmässä on sekä laskuttavia että palkansaajia, ja sitten käykin ilmi, että nämä laskuttavat saa niin kuin laskuttaa isomman summan kuin mitä sitten palkansaaja saa. Että sanotaan vaikka, että saa joko palkkaa 250 € tai laskuttaa 300 €. Ja sitten voi olla silleen, että mitäs hittoa tämä nyt on, miksi toi toinen saa enemmän.
Niin jos lähdetään tämmöisestä tasakakkujaosta, joka sitten on tietty summa, josta tulisi vaikka nyt että siitä rahasta riittäisi 250 € palkkaa tai 300 laskutusta, niin se johtuu siitä, että kun maksetaan palkkaa, niin siihen palkan päälle tulee nämä työnantajan sivukulut, joihin kuuluu just työeläkemaksut, vakuutusmaksut, ja ne on yhteensä noin 25%. Eli se on semmoinen summa, mitä ikään kuin tämä työntekijä ei koskaan näe, mutta se on sieltä hoidettu ne eläkemaksut ja vakuutusmaksut ja muut niin kuin sen palkan jo ennen kuin se palkka maksetaan sitten työntekijälle. Ja sitten kun tulee tämä 250 palkka, niin siitä sitten maksetaan, tai työntekijä maksaa itse sitten verot ja myös tiettyjä vakuutusmaksuja sieltä pois, jolloin se kokonaiskulu on se 300 €. Ja sitten taas yrittäjäpuolella, kun tässä on puhuttu, että se on paljon helpompaa työnantajalle tai työn tarjoajalle ja tilaajalle, jos onkin yrittäjä siellä vastassa, niin silloin kaikki nämä ikään kuin vastuut on tällä yrittäjällä itsellänsä, että silloin yrittäjä itse vastaa näistä työnantajamaksujen osuudesta, eli just eläkevakuuttamisesta ja muista vakuutusmaksuista. Ja sen takia tämän laskutussumman tulee olla vähintään työnantajakulujen verran suurempi kuin palkka, jotta se on niin kuin sama korvaus. Ja tässäkin on erilaisia näkemyksiä, että koska just tähän yrittäjäpuolelle liittyy näitä riskejä, niin jotkut on sitä mieltä, että se yrittäjän laskutussumma pitäisi olla puolet isompi kuin se palkkasumma. Mutta tämä tietysti sitten palkansaaja ja muusikat voi kokea sen epäoikeudenmukaisena, että jos näin tapahtuu, että joku saakin tosi paljon enemmän. Mutta nämä on sitten tilannekohtaisia asioita. Joo, mutta tässä oli mun osuus. Mielelläni otan kysymyksiä vastaan. Tai oikeastaan voidaan mennä tälleen varmaan vähän jouhevasti eteenpäin, niin käydä kaikki puhujat tässä läpi ja ei jää niin meikäläisen hölinästä. Joo, kiitos. Hyvähän se oli ja kiitos kaikille, jotka siinä kommentoivat ja keskustelivat, että tosi hyviä nostoja ja sekä teidän alle spesifistä asiaa, mutta myös toki niin kuin koskettaa hyvin montaa muutakin. Ja lyhyt kommentti vielä noista laskutuspalveluista, että se näkyy meillä kyllä nyt, että siellä on semmoista murrosta tapahtumassa yrittäjien keskuudessa, että nähdään se mahdollisuus myös, yrittäjät itsenäistyy, tulee työkaluja, mitkä mahdollistaa itsenäisemmän tekemisen ja toki niin kuin ammattilaisten tukemana silloin, kun sitä tarvetta on ja näin poispäin, niin se näkyy myös meillä, että laskutuspalvelut varmasti tiettyyn tarpeeseen, tiettyyn tilanteeseen, tiedostaen se, että mitä ne tekee ja miten asemoituu silloin just yrittäjäksi versus palkansaajaksi, niin on paikkansa niilläkin, ne on tehnyt hyvää siinä mielessä semmoinen niin kynnys kokeilla asioita yrittäjämäisesti yhteiskunnassa, mutta nyt se on hyvä, että se saadaan niin kuin sitten lokeroitua oikeaan lokeroon ja saadaan pelisäännöt selväksi, että se ei ole sitten epämääräistä. Hyvä. Oliko Irinalla kommenttia? Heidillä tulikin siellä käsi pystyyn, niin ole hyvä Heidi. Oliko kommenttia? Mikki pois päästä. Olisiko niin... nyt? Kuuluisiko Yes. nyt? Oikein mukavaa, että tällaista järjestetään. Kiitos, että avaatte jälleen kerran näin minun näkökulmasta. Kun maailma muuttuu, asiat muuttuu olen siis Heidi Marjaana Mantere, mun taiteilijanimi on Heidi ja mä oon tämmöinen monimuotoinen yrittävä muusikko, urheilija, opettaja. Eli mun oli hirveän vaikea vastata tuohon kyselyyn, kun siinä ei ole minulle sopivaa vaihtoehtoa. Mutta toki puhun tässä nyt niin kuin muusikon näkökulmasta jo. Eli toiset omistaa asunnon, toiset soittimet ja toiset yrittää ja omistaa yrityksen. Että tässä on nyt nähty kaikenlaista. Mä tuossa Jaakko tyhjentävästi on vastannut jo moneen asiaan varmasti, myös jos linjalla on sellaisia, jotka tätä asiaa selvittelevät, mutta minulla on kokemusta Muusikkojen liitossa, mä olen ollut vuodesta 1988 ja sillä tavalla niin kuin sekä palkansaajana että sitten kevyt yrittäjyyttäkin olen käyttänyt, mutta siis ohjelmatoimisto on lähinnä se mun. Ja just toi, mitä mä ajattelin, että mä nostan esiin, niin Jaakko juuri tuossa lopussa sanoi, että se summa palkasta, kun mainitaan, niin oli se tapa ikään kuin muusikkona olla siellä estradalla mikä vaan, niin ne eivät ole samanlaisia. Juuri siksi, että pitää huolehtia, että siellä on oikeat summat maksettuna oikeisiin paikkoihin, nämä vakuutukset ja työttömyysvakuutukset ja muut. Mutta
mulla lähinnä niin kuin tämä ajatus siitä, että kun ohjelmatoimisto hoitaa, niin sekinhän on yritys. Eli tavallaan mehän niin kuin tavallaan työllistetään sitäkin yritystä me, jotka teemme tätä työtä sitten tällä tavalla pirstaloidummin. Ja toisaalta niin mun mielestä kun joku yrittää ja mun puolesta hoitaa asioita, niin mä oon valmis tässä kohtaa elämäntilannetta siitä myös maksamaan. Eli tavallaan se on vähän tämmöistä niin kuin yhteistyötä tietyllä tavalla. Mutta että mitä tässä niin kuin nyt nousi esiin, niin tietyllä tavalla haluaisin niin kuin mainita vaan sen, että ei kannata lakata yrittämästä, oli se muoto mikä tahansa. Että toisaalta me, jotka näytetään mallia siinä, että koskaan ei ole liian myöhäistä mennä taas estraadille, niin se on niin kuin jotenkin sellainen esimerkki myös niin kuin mun mielestä siitä, miten aika muuttuu ja miten paperista on siirrytty digitaalisuuteen, mutta millä tavalla me kuitenkin muokkaudutaan puolin ja toisin. Ja myös Muusikkojen liitto on ihanasti aktivoitunut viime vuosina todella kuuntelemaan ja kuulemaan, mitä kentällä tapahtuu. Että kiitos siitä jo heti SML:nkin puolelle. Mutta sitten mä sanon ihan vaan tällaisessa, ei välttämättä ole tästä keskustelua, mutta sanon vielä, että mä oon siis viulunsoiton lehtori, ja sitten mä oon muusikko, mä oon musiikin tekijä ja sitten tavallaan vielä urheilija, eli mä ohjaan urheilua ihan aktiivisesti 6 kertaa viikossa, eli mä oon pilates-ohjaaja, niin tavallaan niin kuin sen ainut, missä on niin kuin semmoinen gäppi, on se musiikin teon ja sitä kautta olevat niin kuin tuloutumiset. Ne ei kuulu tähän keskusteluun, mutta sanon vaan vielä, että tämä tämmöinen tietty paketti, mitä niin sanotusti vanhakantaisesti freelance tekee, niin mehän yritämme tehdä oman palkkamme eteen monimuotoisesti ja saada sitä palkkaa katettua sillä tavalla, että se olisi järkevää, että vuokra tulee maksettua ja vähän on pötyä pöydässä. Että tämä pirstaloituminen jotenkin on, mä olen vuosikymmenten ajan tottunut tähän työkenttään ja tuossa kun mainitsit Irina siitä vastuusta, niin mun mielestä juuri se vapaus ja vastuu on se ikään kuin helppous ja vaikeus tässä ammatissa. Että sen takia mun mielestä on tärkeää ihan noita nuoriakin tälle alalle tulevia, niin ajatellen, että tällaisia järjestetään. Että sanon oikeastaan tälleen summaten vain, että kiitos, että sain kuulla tätä, summata ja päivittää ja mielellään kuuntelen loppuun asti, mutta niin kuin ihan kommenttina tähän väliin, niin kiitos jo tässä vaiheessa. Kiitos kommentista ja kiva, kun olet ja muut olette mukana täällä, kun tätä järjestetään. Mainiota. Siirretään tuosta. Tässä onkin tullut hyviä keskusteluja siitä ja nyt on keskusteltu niin ylätasolla ja ajatuksena, että siirrytään nyt seuraavaksi katsomaan sitä niin kuin yrittäjyyspuolta ja keskustellaan Irinan kanssa ja toki muiden kanssa siitä, että yhtiömuodoista ja mitä siinä niin kuin sen, jos lähtee siihen niin kuin vahvemmin yrittäjäpolulle sitten, niin mitä vaikutuksia sillä on. Niin Irina, kerrotko vielä lyhyesti, että kuka sä tosiaan oot ja mitä sä oot tehnyt tässä? Sitä on tullut vähän jo sivuttua, mutta saadaan vähän osviittaa vielä myös siitä, että millä meriteillä sä vastailet tällaista kysymyksiä. Mä vastailen kirjanpitäjän ja veroasiantuntijan meriteillä, eli mä oon ollut 30 vuotta kirjanpitäjä, itse asiassa yli 30 vuotta, ja siitä mä oon ollut yli 20 vuotta tämmöinen verotukseen erikoistunut kirjanpitäjä, eli mun erikoisosaamista on yksityishenkilöiden ja pienyrittäjien verotus. Ja sitten mä teen myös sitä yrittäjyysneuvontaa, kun mä olen pitkän linjan yrittäjä yli 20 vuotta ollut ja tehnyt yli 30 vuotta yrittäjän kanssa työtä, niin mulla on aika vahva kokemuspinta siihen. Mutta haluaisin sanoa tuosta, mitä tuossa yhdessä aikaisemmassa puheenvuorossa just tuli esiin, tämä, että siirrytään kevytyrittäjyydestä siihen oikeaan yrittäjyyteen. Niin tämä kevytyrittäjyys, niin sehän on vain vakiintunut käsite. Se ei ole mikään tämmöinen juridinen yhtiömuoto eikä mitään. Kevytyrittäjyys tarkoittaa sama kuin toiminimi tai ammatinharjoittaja, eli se kevytyrittäjä on yrittäjä. Ja se, että siitä sitten niin kun siirtyä eteenpäin, niin just tämä kevytyrittäjä yleensä operoi jonkun tämmöisen laskutuspalvelun kautta. Eli se on niin sanottu ostettu palvelu, se laskutuspalvelu. Ihan yhtä lailla niin kuin edellinen puheenvuoron pitäjä sanoi, että ollaan ostettu sieltä ohjelmatalolta niin kuin se palvelu, että se hoitaa sun asioita, niin ihan yhtä lailla se laskutuspalvelu hoitaa sun asioita ja se joudut maksamaan siitä. Ja siitä, jos sä päätät sitten siirtyä eteenpäin, niin sitten on just tämä, että
menetkö tilitoimistoon vai rupeatko itse vaikka tekemään niitä kirjanpitoja jollain taloushallinnon järjestelmällä, niin se on oma valinta. Ja tämä, että kun kevytyrittäjä, niin se on sama kuin ammatinharjoittaja ja toiminimiyrittäjä, niin sillähän ei ole kirjanpitovelvollisuutta, vaan sillä on vain muistiinpanovelvollisuus. Tai siis, että sillä ei ole kahdenkertaista kirjanpitovelvollisuutta. Niin se, että siellä on se muistiinpanovelvollisuus, minkä seurauksena sitten pystytään tuottamaan sitä raportointia tuonne viranomaisille, eikä verottajalle tai sitten vaikka työkäriin tai mihin tahansa Kelalle. Niin siihen sitten voidaan valita erinäköisiä aputyökaluja, onko se Excel vai onko se joku järjestelmä. Ja sitten monet aina kun sieltä laskutuspalvelusta siirrytään pois, niin se laskutuspalveluhan on hoitanut yrittäjälle sen laskutuksen niin sanotusti. Sitten kun sieltä siirrytään pois tilitoimistoon tai itse operoimaan sitä omaa taloushallintoa, niin sitten tulee monesti myös nämä kysymykset, että miten rupean sitä laskutusta hoitamaan. Ja ne on niitä valinnan paikkoja sitten, tehdäkö itse vai ulkoistaako se. Mutta tämä oli nyt tämmöinen, mitä mulla tuli mieleen noista edellisistä puheenvuoroista, ja mikä se oli nyt sitten se Ilkan kysymys, mihin mun piti puhua. Yritetään vielä Jaakko tähän väliin ja sitten. Ihan tämmöinen terminologinen, jos pystyt ihan niin kuin lyhyesti avaamaan, mitä tarkoittaa kaksinkertainen kirjanpito. Kahdenkertainen kirjanpito, niin se tarkoittaa tämmöistä lainsäädäntöön perustuvaa laskentasysteemiä. Eli taloushallinnossa seurataan erikseen yrityksen varoja ja velkoja ja sitten tuloja ja menoja. Ja sitten siihen ollaan kehitetty jo muinaisina vuosina tämmöinen laskentasysteemi, miten sitä tehdään. Ja sitten taas tämä yhdenkertainen kirjanpito, niin se on ihan yksinkertaisesti vaan ruutupaperille, Exceliin tai johonkin taloushallinnon järjestelmään, niin listataan vaan tulot ja menot ja viivan alle jää jotain. Et siellä niin kuin yhdenkertaisessa kirjanpidossa niin sanotusti ei seurata ollenkaan niin kuin varoja eikä velkoja. Just näin, ja mainitsin tässä, että tämä näkyy myös meillä, että piilon puolelta pystyy tekemään myös yhdenkertaista kirjanpitoa ja kasvavassa määrin niin niitä Exceleitä jätetään pois. Ja nykyaikaisia työkaluja myös siihen niin kuin kevyeen tarpeeseen, mikä ehkä aiemmin on ollut saavuttamattomissa, ja siksi on niin kuin koettukin vähän sitä raskautta siihen, että alkoi virittelee Exceliä, vaikka se on hyvin suoraviivasta, niin silti kun totutaan, että käytetään applikaatioita ja siihen suunniteltuja työkaluja, niin tulee niitä vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia sitten päättää, että miten sitä itse haluaa pyörittää. Excelissä on aina riski, että siellä on aika helppo saada aikaiseksi virheitä. Excel on erittäin hyvä työkalu, mutta se, että sitten kun menet näpäyttämään sen yhden kaavan sekaisin sieltä, niin lopputulema voi olla väärin. Kyllä. Mulla oli tässä muutamia nostoja. Yksi kysymys olikin, että mitkä on niin kuin yleisimmät haasteet ja huolet yrittäjille tästä yrittäjyyttä miettiville. Äsken viittasitkin just tähän, että mitä valintoja pitää tehdä, miten pyörittää sitä taloutta. Mutta tuleeko jotain muuta geneeristä, mitä sä kohtaat, kun juttelet yrittäjien kanssa, että mikä mietityttää siinä vaiheessa? Hirveän yleisesti yrittäjiä mietityttää niin kuin se verotus ja oikea yhtiömuoto. Ja se on sikäli aika erikoista, että siihen käytetään ihan hirveästi energiaa, että mietitään, että mikä on se mun oikea yhtiömuoto, että miten sitä nyt verotuksellisesti menisi kaikista verotehokkaimmin. Kun sitten taas niin kuin se, että päästään siihen kriittiseen pisteeseen, että tarvittaisiin lähteä miettimään, niin se on aika korkealla. Eli enemmän voitaisiin sitten vaikka niin kuin keskittyä miettimään sitä vaikka omaa YEL-työtuloa, minkä perusteella sitten niin kuin muodostuu vaikka ne sairausloma korvaukset tai vanhempainvapaat tai sitten se kaikista pahin skenaario, että jos tulet vaikka työkyvyttömäksi ja joudut sairauseläkkeelle. Eikä se, että monesti niin kuin pienyrittäjät ne keskittyy miettimään ihan vääriä asioita niin sanotusti. Mikä on sitten sanoit tuossa se raja, niin onko semmoista näppituntuma, että missä sitä vaikka tuli syötyä? Tai jos se lyhyesti, että mikä on toiminimiyrittäjä, mikä on osakeyhtiö, mikä niin kuin isoin ero niissä on ja mitkä ne huonot eli siis toiminimiyrittäjä, niin sehän on vain verotuksellinen laskentayksikkö. Eli Suomessa on progressiivinen verotus ja meillähän niin kuin henkilöiden verotus, niin se verotetaan yhdestä köntästä. Eli kun sä oot henkilö, niin verotuksessa kerätään sun kaikki tulot yhteen kasaan. Eikä onko siellä palkkatuloja, onko siellä vuokratuloja, onko siellä
luovutusvoittoja. Ne kaikki kerätään yhteen kasaan ja sitten ne verotetaan verolainsäädännön mukaan. Eli toiminimi ei ole erillinen juridinen oikeustoimihenkilö, vaan se on laskentayksikkö. Kun taas osakeyhtiö on sitten taas erillinen juridinen oikeustoimihenkilö, eli sitä verotetaan ihan omana yksikkönään. Ja osakeyhtiöllä on tasavero, joka on 20. Eli se on ihan sama, tienaako se osakeyhtiö 10 000 euroa vai 100 000 euroa vai 1 000 000 euroa, niin se on aina se vero on 20, tasavero. Ja sieltä osakeyhtiöstä se yrittäjä saa ottaa rahaa ulos palkkana, osinkona tai vaikka vuokratuloina, mutta se on lainsäädännössä määritelty, miten sä voit ottaa ulos sieltä osakeyhtiöstä rahaa. Toiminimessä taas, niin sä maksat veroa sen progression mukaan, mikä on verolainsäädäntö määrää sen verotuksen. Ja kuten kaikki tietää, niin Suomessa maksat veroja sitä enemmän, mitä tienaat. Eli just tälleen toiminimiyrittäjän näkökulmasta niin kannattaa miettiä sitä kriittistä pistettä. Eli niin kuin kerroin, osakeyhtiö maksaa tasaveroa 20, niin ohjenuora vähän on, että siinä kohtaa, kun ammatinharjoittajana sun veroprosentti nousee yli 20, niin sitten kannattaa ruveta miettimään sitä osakeyhtiöä. Mutta siellä myös niin kaikkihan ei ole niin yksioikoista. Sitten myös, mikä vaikuttaa asiaan, niin on yrittäjän rahan tarve. Eli jos yrittäjällä on suuri rahan tarve, suuret menot, ja hän joutuu pumppaamaan sieltä osakeyhtiöstä kaikki rahat ulos, mitä sinne tulee, niin silloinhan siitä ei ole mitään hyötyä, koska sitten sä maksat sun verokortilla ne verot. Sä maksat palkan nostaminen siis. Niin, aivan. Joo, tämä on mielenkiintoinen, että mikä näkyy meillä, nyt kun puhuttiin myös laskutuspalveluista, missä sitten myös tarjotaan toiminimille, ihan Y-tunnuksella toimiville toiminimille palveluita, mutta ne alustat sinällään, ne järjestelmät ei taivu sitten tähän, mihin oikea järjestelmä taipuu. Et meilläkin näkyy yksinyrittäjä, joilla on osakeyhtiö, joilla sitten pystyvät nostamaan palkan sieltä itselle, mutta sitten jääkin vähän ylimääräistä. Niin sitten siinä pystyy valitsemaan, että jätetäänkö se raha sinne yhtiöön, että se ei sitten verokarhu pääse niin sanotusti väliin, ja sitten se yhtiö voi vaikka sijoittaa sitä rahaa, tai Irina pystyy tähän kommentoimaan tarkemmin, mutta tämä on kiva, että on näkynyt meilläkin se, että yrittäjät huomaa, että hei, nyt mä silleen menestynyt, että mä pystyn elättämään itseni ja vähän jää ylikin, niin sitä ei tarvitse välttämättä yksityishenkilönä sitä ylimääräistä sitten miettiä, että mitä sillä tekee sillä kerrytetyllä varallisuudella, vaan voi miettiä sen yhtiön kautta. Ja sitten siellä tulee jatkoja, että jos sulla on vaikka perhettä, niin miettiä, että onko ne mukana siinä yhtiössä, ja ne saa sitä kautta sitä varallisuutta sitten eteenpäin. Niin, ja sitten se on hyvä huomata se, että kuten sanoit, että osakeyhtiöllä on tasavero. Eli jos sulla jää jotain sinne osakeyhtiöön fikkaan niin sanotusti, ja sä sijoitat ne johonkin, ja sitten sä teet sillä tuottoa, niin se on edelleenkin se tasavero, mutta jos sä olisit ollut ammatinharjoittaja, niin ensinnäkin se koko potti verotetaan sulla henkilökohtaisesti. Sen jälkeen sä teet sijoituksen. Sitten jos sä saat sille sijoitukselle tuottoa, niin meidän pääomatuloveroprosentti on 32 tai 34. Aivan, eli se on paljon isompi niin, kuin osakeyhtiö. Osakeyhtiö on niin sanotusti hyvä säästöpossu. Kyllä. Mainiota, jos olisi yksi asia, mikä sä haluaisit, että yrittäjät ymmärrä tässä, kun mennään yrittäjäksi, niin taloudesta ja kirjanpidosta, niin minkä sä haluaisit, että jokainen ymmärtäisi? Jokaisen pitäisi ymmärtää se, että just mitä mä puhuin aikaisemmin yrittäjävelvoitteista, eli just tämä, että onko siellä se kirjanpitovelvoite, ne vakuutusvelvoitteet, eli yrittäjäeläkevakuutus, vastuuvakuutukset, sitten tulee tämä veronmaksuvelvoite, eli meillä toiminimiläisillä ja osakeyhtiöillä, tai yleensäkin yrittäjillä, niin meillähän on tämmöinen oma-aloitteinen veronmaksuvelvoite. Eli tämäkin on monella yrittäjällä, varsinkin kun on ulkomaalaistaustaisia yrittäjiä, jotka tulee Suomeen, niin niitä on erittäin vaikea ymmärtää sitä, että meillä on oma-aloitteinen veronmaksuvelvoite. Eli just se, että meidän yrittäjien pitää itse osata arvioida. Meillä pitää olla se kristallipallo, että paljonko me tullaan tienaamaan tänä vuonna ja sen mukaan laittaa ennakkoverot. Ja sitten tietysti siinä käy huonosti, jos sä et tee mitään laskentaa eikä ennakoi, niin sitten voi tulla todella isoja, yllättäviä, suuria jälkiveroseuraamuksia. Ja sitten siinä kohtaa, kun sulla pamahtaa isot jälkiverot päälle ja sitten verottaja pakkomäärää sulle
todellisuuden mukaan ne ennakkoverot, niin se onkin sitten aikamoinen lumipalloefekti, mikä siitä tulee ja voi joutua niin kuin aika suureenkin ahdinkoon. Ja sitten kun ollaan toiminimiläisiä, niin se olisi tärkeää ymmärtää, että ammatinharjoittaja, eli niin sanottu kevyt yrittäjä, eli niin sanottu toiminimiläinen, niin sehän on kaikesta tästä vastuullaan henkilökohtaisella omaisuudella. Eli jos näistä sun velvoitteista et sitten selviä, niin siellä lähtee omakotitalot ja kesämökit. Osakeyhtiössä on, kuten sanoit, kun se on tämmöinen oma juridinen oikeustoimihenkilö, niin osakeyhtiö on vastuussa, se osakeyhtiö on vastuussa niistä. Ja jos se osakeyhtiö menee konkurssiin, niin sä et menetä sun henkilökohtaista omaisuutta, ellei ole kyse sitten työnantajavelvoitteista. Niistä voi joutua henkilökohtaiseen vastuuseen. Yes. Jaakko, Ihan taas tämmöinen lyhyt, jos pystyt avaamaan, että mitä tarkoittaa käytännössä niin kuin ennakkoverotus yrittäjälle. Ennakkoverotus. Eli ennakkoverotus tarkoittaa yrittäjälle samaa asiaa kuin työntekijöillä on se ennakonpidätys verokortin mukaan. Niin se, että yrittäjät joutuu maksamaan ennakkoverojen muodossa ja se perustuu siihen omaan arvioon. Verottaja voi myös määrätä ne ennakkoverot, mutta verottajan päätös aina perustuu edelliseen vuoteen. Eli jos olet tehnyt 100 tonnia voittoa, verottaja määrää sinulle ennakot 100 tonnista. Ja sitten yrittäjällähän voi niin kuin tilanteet muuttua, että tänä vuonna ei tule kuin 50 tonnia voittoa. Eli sitten sä voit mennä niin kuin pienentämään niitä, mutta ne pitää aina pystyä perustelemaan. Niin, eli käytännössä verot pitää maksaa ennen kuin työstä on saatu korvausta jo alkuun. En mä nyt tiedä, voiko sitä noin sanoa. Siis ennakkoverothan niin kuin pyritään jakamaan kuukausitasolle, että sä joka kuukausi maksaisit sitä. Joissakin tapauksissa verottaja voi laittaa niitä sitten vaikka joka toinen kuukausi tai neljännesvuosi tai puolivuosittain tai jopa vain yhden kerran vuodessa. Että se riippuu siitä ennakkoveron määrästä. Mutta se toinen, mitä sanoit, että maksetaan etukäteen, niin ehkä se menee niinkin, jos ajattelee sen noin, mutta se, että se niinku perustuu arvioon, että yrittäjällä se ei perustu niinku siihen reaaliaikaiseen tuloon, niin kuin työntekijällä perustuu. Et se on niinku, kuten sanoin, niin meidän pitää olla kristallipallo. Teemulla oli siellä käsi pystyssä. Jees. Joo, tämä YL niin tämä on kyllä vähän silleen kinkkinen juttu ja ajattelen, että mäkin olen ollut mä oon ollut palkkatöissä aikaisemmin ja mulla on ollut niin kuin bändi, kaikki näin edespäin. Mä muistan tästä varmaan 8 vuotta, kun mä menen Rumpalinkaan keikkareissulla laskemaan, että paljon sitä, pitäisikö mä ajoin kouluajoja silloin ja sitten oli tämä musahomma, että pitäisikö alkaa niin kuin ihan yrittäjäksi. Hänelläkin oli sitten erilaisia juttuja. Ja me alettiin sitten laskea, sen jonkun 180 € mukaan sitä, että mitä maksettaisiin. Ja 25 vuotta työaikaa, niin me saatiin laskurissa sellainen summa, mitä me saataisiin eläkettä kuukaudessa, niin se oli 205 €. Eli tämä nyt oli sitten ihan sellainen, että eihän tässä nyt yhtään mitään järkeä. Että se tulee, mutta niin kun mun mielestä tämä on niin kun yksi sellainen ongelma tässä ja varmaan mikä niin kun sitten ei kauheasti, niin kun, tai se ei ole kauhean mielekästä varmaan monellekaan maksaa sitä yöliä, vaikka niin, tällainen asia. Että mitä te tähän sanoisitte? No mä sanoisin tälleen pitkän linjan tekijänä, että tässä meidän suurin ongelma on just se, kun yrittäjä vastaa itse omasta eläketurvastaan. Eli just se, että meillähän tämä eläkekertymä, onko se työli tai yöli, niin sehän on keskimäärin 25% siitä vuosituloansiosta tai sitten siitä palkansaajan saamasta palkasta. Ainut mikä siinä on ero, niin kuin just se, että me yrittäjät maksamme sitä omaa eläketurvaa 100%, eli koko se 25%. Kun sitten taas työntekijä, niin sä saat palkan, sun palkasta pidätetään työlliä 7,15% ja työnantaja maksaa sen lopun sinne eläkeyhtiöön. Eli työntekijällä se niin kuin jakautuu 2 osaan ja työntekijä ei monesti niin kuin ymmärrä sitä, miten ison kakun se yrittäjä maksaa sen työntekijän puolesta sitä eläketurvaa.
Mutta meillä yrittäjillä taas, kun se perustuu siihen omaehtoiseen arvioon, ja me joudutaan maksamaan se 25%, niin valitettavasti se elävässä elämässä on silleen, että me monesti säästetään siitä. Ja sitten vielä, kun sitä on ollut tosi helppo niin kuin säätää, niin se on ollut vähän semmoinen niin kuin helppo kohta säästää, että kun on rahat tiukilla, niin sitä on helppo veivata alaspäin, että maksetaan vähän niin kuin minimiä. Että kyllä ne eläkkeet kyllä kertyy ihan samalla tavalla, mutta just se, että siellä työntekijäpuolella, niin sitä ei niin kuin se duunari ja monesti niin kuin ymmärrä, että miten paljon työnantaja maksaa sun puolesta sitä eläkettä. Jes, oliko teillä kommentti? Joo, se on ihan totta. Sitä ei vaan pysty siinä laskussa ehkä sillä tavalla huomioimaan. Itse asiassa se myöskin siinä, kun tietyllä tavalla nyt alkaa, niin kuin mäkin alan niin kuin ihan kunnolla yrittäjäksi tässä näin, niin käytännössä niin kuin, mä oon 50-vuotias, mulla olisi käytännössä niin kuin 15 vuotta aikaa tehdä sitä yrittäjäeläkettä, ja sitä ennen mä oon tehnyt sitten niin kuin muitakin töitä, niin sieltä on kertynyt sitä niin kuin ihan normieläkettä. Niin näitähän ei lasketa yhteen sitten myöskään, että tietyllä tavalla, että totta kai jos varmasti kaikista järkevintä olisi olla sinne eläkeikään saada olla niin kuin ihan palkkatyössä, sillä tavalla se kerryttäisi sitten sinne, että saisit tätä eläkettä. Mutta nyt sitten käytännössä mun palkkatyö loppuu, mä alan yrittäjäksi, mun pitäisi lykätä sinne ihan hillittömiä summia. Tätä on se ongelma, ja no sen takia on onneksi esimerkiksi Nordnet, että tai niin kuin itse huomannut sen, että niin kuin, no siis kyllä tässä kannattaa niin kuin 15 vuotta sijoittaa nyt aika urakalla, että tällainen, mutta tämä on vaan mun tilanne tällä hetkellä, ja nämä on mielenkiintoisia, välillä kinkkisiä juttuja. Kuten mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin se, että työsuhteessa olo on turvallista. Että tässähän nyt on just se yksi asia, mikä niinku todentaa sen ihan, että miten riskialtista tämä meidän yrittäjien elämä on. Että me joudutaan itse siitä omasta eläketurvastamme sitten. Toi, mitä sä sanoit, että ymmärsinkö mä oikein, että sä niinku tulet tulevaisuudessa niinku sä tulet eläketurvaasi turvaamaan sijoituksilla, näinkö sä sanoit? No joo, mutta siis me ollaan nyt myöskin perustamassa ihan osakeyhtiötä. Mulla on ollut aina tällainen sivutyö, niin tietyllä tavalla mä oon ollut vähän niin kuin, vaikka musa on tietyllä tavalla ollut päätyö, niin kuitenkin kun mulla on ollut työsuhde, niin mä oon pystynyt sen varjolla sitten, että mun ei ole tarvinnut maksaa sitä ja kun siinä lasketaan jotenkin ne työtunnit ja kaikki, mitenkä se oli. Mutta tulevaisuudessa nyt sitten lähdetään tähän osakeyhtiöjuttuun ja näin edespäin. Totta kai siellä tulee sitten nämä viimeistään, että alkaa nämä eläkemaksut sun muut ja näin edespäin. Mutta se, että niin kuin paljon, mä en tiedä siis mikä, siellähän mennään kai näiden niin kuin, vähän niin kuin Muusikkojen palkkojen mukaan maksetaan, mutta sä voit maksaa sinne enemmänkin tai totta kai arvioida sen homman, eikö näin? Oletko sä nyt YEListä vai mistä? Joo, siis YEL. Joo. Sä itse sinne saa totta kai maksaa enemmänkin, mutta se on tosiasia, että moni kokee, että se niin kuin keräytyy huonosti se eläke, mikä on niin kuin ihan, ja ei se paljon, mä oon itse tässä ihan samassa liemessä, että mä oon yli 20 vuotta ollut yrittäjä ja osaan kyllä puhua kuin Runeberg ja konsultoida näissä asioissa, mutta luuletteko te, että suutarilapsella on kenkiä? Aivan. Markuksella oli siellä käsikys ylhäällä. Joo, tuosta näistä niin kuin sivukuluista ja niiden jotenkin, ei ne kulut itse saa hämmäisiä, mutta että jos niin kuin työntekijällä monesti on hämärä ymmärrys siitä, että mikä se kokonaispotti näissä sivukuluissa on, sen lisäksi miten siinä omalla palkkanauhalla näkyy, niin myös niin kuin siellä työnantaja- tai asiakaspuolella, nyt kun täällä pakkoyrittäjyysraossa ollaan, niin välillä törmäisi hämmentäviä tilanteisiin, että ihmiset, joiden kuvittelisi oman työnsä puolesta olevan selvillä näistä asioista, niin on ihan pihalla. Et tulee siis just tällaista, että niin kuin sitä bruttopalkan suurusta summaa tarjotaan niin kuin laskutussummaksi, eikä ollenkaan ymmärretä, että minkä takia sen pitäisi olla huomattavasti isompi, jos kerran on pakko tehdä laskulla tai yrittäjänä. Se on, mitenköhän sitä ymmärrystä saisi niin kuin lisättyä myös sillä neuvottelupöydän toisella puolella. Välillä ei auta muuta kuin ihmetellä tätä asiaa. Se on todella relevantti, hyvä pointti, Markus. Ja sanon tässä välissä, ennen kuin päästään
asisti ääneen, niin että pidäthän Ilkka huolen, että ehdit vähän esitellä sitä piiloakin ennen kuin meillä loppuu aika. Joo, tämä on hyvää keskustelua, niin tämä on tärkeää. Mutta joo, muutama sana sen sanon vielä loppuun. Hyvä, asistiartisti. Ihan nopeasti vaan kokemuksesta, että verottaja ei ilmeisesti ole koskaan väärässä. Ja silloin kun se joudut joskus siihen, että ne rupeaa tonkimaan sun asioita, niin se on kyllä yksi perspainajainen sitten. Mutta se on hyvä, se on tässä nyt tullut yrittäjänä ja niin edespäin niin eteen, että muutoksia ja muiden hakeminen ja korjaaminen ja selvitysten tekeminen ja kaikkea, niin aivan jumalaton homma. Eli sitä kannattaa välttää keinolla millä hyvänsä. Ei Muuta voitte ostaa palveluita siihen. Mä oon hyvä tekee niitä. Okei, hyvä. Hyvä. Heidillä oli vielä siellä kommentti, niin sitten eteenpäin. Jees, moi vaan kaikille näin kuvankin merkeissä. Just mä diplomaattisesti äsken tuossa sanoin, että jotenkin mä oon päätynyt siihen, että mä tykkään tukea myös yrittäjää, joka järjestää ohjelmatoimiston merkeissä meille tekijöille sen, että se homma toimii, koska se työmäärä ikään kuin siellä toisella puolella niin on niin valtava sitten juuri niin kuin tässä nyt Pasisti mainitsi, sitten kun niitä ongelmia tulee, että tähän ehkä olisiko sulla Irina joku sellainen kokemus tai kättä pidempään, että sitten kun se ongelma tulee, niin onko sulla jonkunnäköinen semmoinen hunchi, että mistä kannattaa lähteä purkamaan, oli se ongelma sitten nimeltään mikä tahansa. Kiitos. No se kannattaa ensin selvittää, että kykeneekö itse purkamaan sen ongelman, että mikä se ongelma on, että ollaanko sen jo epämukavuusalueella tai sellaisella alueella, mikä ei ole omaa vahvuutta. Et en mäkään yritä korjata mun autoa itse tai paikata mun hampaita. Et se on hyvä tiedostaa, milloin kannattaa sitten ostaa jotain ammattilaista siihen. Jos itse tekee sitä kirjanpitoa ja verotusta ja siellä tulee sitten niin kuin ongelmia viranomaisten kanssa, niin kuin mä just tuossa sanoin, että mä tarjoan näitä palveluita, mä oon hyvä tekemään niitä, eli just tarjoan veropalveluita, ihan näitä vero-oikaisuita, verotarkastuksia tämmöisiä, että sen voi ostaa jo pelkästään sen vero-oikaisupalvelun, että jos siellä on verottajan kanssa näkemysero, niin, tai sitten ostaa vain konsultointia, niin pyytää toisen mielipiteen niin sanotusti. Se on niin kuin, se on turvallisempi ensin niin kuin tutkia ja selvittää se asia ennen kuin lähtee riitelemään sen verottajan kanssa. En halua viedä Irinalta leipää suusta, mutta sitten vaan tässä näin Muusikkojen liiton edustajana nyt myös liitolta saa apua sitten kanssa, vaikka niin kuin erityyppistä sitten ammattilaiset erikseen ja parempaa varmasti. Joo, ja se on just tärkeää, niin kuin mä sanoin, että se on hyvä niin kuin tunnistaa se oma epämukavuusalue, että niin kuin mä itsekin teen sitä, että mä keskityn vaan siihen hommaan, missä mä oon hyvä, että just, että en mä rupea sitä mun autoremppaa tekemään, että se on viisautta. On mun mielestä hyvä aasinsilta tähän muutama sananen tästä, miten me nähdään, miten maailma muuttuu tällä hetkellä nimenomaan noissa käytännön asioissa. Että se iso kuva, mitä mäkin tässä sanon monelle, on se, että niin kuin yrittäjät itsenäistyy. Ne tekee asioita itsenäisemmin, mutta ne ottaa sitten tarpeen tullen aina tukea siihen tekemiseen. Ja se on myös niin kuin meillä piilossakin se, ja Irinakin esitteli itsensä piiloasiantuntijana, niin kuin semmoinen ydin, että se perinteinen toimintamalli, jos puhutaan kirjanpidossa ja taloudesta, yrittäjä ei saa tehdä itse mitään, koska se sekoittaa kaiken. Niin siitä niin kuin nyt häivyttää sitä rajaa. Että yllättävän monia juoksevia asioita pystyykin hoitamaan itsenäisesti, jolloin tulee sitä kustannustehokkuutta. No meillä on tässä tiimi taustalla, joka on jo 15 vuotta toiminut alalla ja jeesattu kymmeniä tuhansia yrittäjiä eteenpäin helpompaan talousarkeen. Mutta se ydinjuttu, missä nyt on niin kuin nähdään muutos, on se, että perinteisesti kenkälaatikkoon kuitit kirjanpitäjälle ja nostetaan kädet pystyyn ja katsotaan parin kuukauden päästä, miten mulla taloudessa menee. Ja nyt mennään koko ajan tuonne suuntaan, että kun työkalut kehittyy, AI kehittyy, niin sitten onkin se kyky ja mahdollisuus operoida itsenäisemmin. Se on tietenkin oma valinta ja on eri vaihtoehtoja, mutta meillä tulee jatkuvasti nyt alustapalveluista käyttäjiä sisään ja mietitään, että no ehkä mä jätän Excelin pois ja teen itse. Ja sitten otetaan joustavasti, niin kuin Irina sanoi kanssa tuossa, että joustavasti sitä tukea siihen. Sitten tuleekin se poikkeus. Nyt mä en tiedäkään, että mulla on normaali yrityksen toiminnan pyörittämistä tässä ja mä tiedän perusasiat, miten ne menee rutiinilla. Mutta sitten tuleekin joku muutos. Asia muuttuu, erilainen kulu, pitääkin miettiä yhtiömuodon muutosta, niin sitten voi ottaa siihen joustavasti tukea.
Mutta tämmöinen kirjo piilossakin on nyt yrittäjillä, että on niin kuin yhdenkertaista kirjanpitoa tekeviä toiminimiyrittäjiä, jotka tekee itse tai yhdistyksiä. Sitten on osakeyhtiöitä, jotka tekee ihan jatkuvassa yhteistyössä kirjanpitäjän kanssa. Mutta se, että mitä me rikotaan tällä hetkellä, pyritään niin kuin tuomaan uutta, on se, että pystyy joustavasti valitsemaan sen tavan, miten haluaa sitä pyörittää. Ja se on sitten tuo myös kustannustehokkuutta todennäköisesti siihen arkeen. Ja Irinahan on meillä myös tämmöisenä piiloasiantuntijana, että pystyy jeesaamaan sitten myös siinä tarpeiden tulla. Noihin yhtiömuotoihin mä haluaisin sanoa sen verran vielä, että, niin just, että meillähän on yleisimmät osakeyhtiöistä tämä toiminimi, niin niistäkin on hyvä tiedostaa se, että niissä on just verotuksessa eroja, mutta toisaalta sitten pitää myös ymmärtää se, että oletko kykenevä yrittäjäksi. Eli kun sä oot tämmöinen kevyt yrittäjä tai toiminimiläinen ammatinharjoittaja, niin sä voit vähän niin kuin elää pellossa. Et kun siellä on omat ja firman rahat sekaisin, eli siellä on just se, sä oot henkilökohtaisella omaisuudella vastuussa kaikesta, mutta toisaalta saat ihan vapaasti käyttää sitä rahaa. Ja se, että niin kuin sulle ei ole sitä kahdenkertaista kirjanpitovelvollisuutta, sä voit pitää vaan muistiinpanoja. Se, että jos sulla on se kirjanpito, niin se ei ole niin nokonuukaa, jos sä firman tililtä maksat henkilökohtaisia kuluja, koska se on yksityisotto. Osakeyhtiössä ei eletäkään kuin pellossa, vaan niin kuin mä mainitsin, että sieltä otetaan vaan palkkana tai jonain vaikka kulukorvauksina niitä ulos, mutta kaikki pitää perustua johonkin. Ja se, että sitten jos sä sieltä käytät sitä rahaa yksityistalouteesi, niin siitä rangaistaan. Eli se, että niin kuin mä aina muun muassa peilaan sen, että onko henkilö kypsä yrittäjäksi. Että kun lähdetään miettimään tätä, että siirrytäänkö toiminimistä osakeyhtiöön, niin onko hän kypsä yrittäjäksi, koska niin kuin se on paljon niin kuin kurinalaisempaa se osakeyhtiön pyörittäminen, ja siellä on byrokratiaa paljon. Se tekee kaiken maailman asiakirjoja, yhtiökokouksia, hallituksen kokouksia. Että just jos tuntuu silleen, että on tämmöinen niin kuin vapaa sielu, haluaa niin kuin tämmöistä helppoa yrittäjyyttä, niin sitten se toiminimi on kyllä, se on helpompaa. Mutta se, että meidän piilo on siitä niin kuin just, että se taipuu kumpaankin, ja sitten juuri tämä, että siellä se toiminimiläinen voi päättää sen, että tehdäänkö kahdenkertaista kirjanpitoa vai tehdäänkö vaan niin kuin muistiinpanoja niin sanotusti sieltä, että saadaan sitten veroilmoitukseen ne tarvittavat tiedot sieltä näppärästi. Ja se, että se silloin, niin kuin mikä piilossa on kiva, niin se on reaaliaikaista. Jos syystä tai toisesta joudut menemään hakemaan pankinjohtajalta lainaa, niin saat reaaliaikaisesti sen tiedon sieltä, missä mennään. Kun vanhanaikaisessa konseptissa pitää odottaa sitten, jos on tilitoimistopalvelut, että se kirjanpitäjä kerkee tekemään nämä kirjanpidot, niin se voi olla niin kuin 2 kuukautta myöhässä reaaliajasta. Just näin, se oli mulla tässä myös nostona että nostan muutama ohi, eli niin kuin saman tien pystyy hoitamaan sitä. Sä saat kuitin käteen, sä voit ottaa kuitista kuvan ja kliksauttaa sen kirjanpitoon, niin se näkyy jo sitten sun tuloksella ja alvi-ilmoituksella ja kaikkialla. Eli se niin kuin on ajan tasalla, jos niin haluaa tehdä, mikä ei pakota siihen, eikö sulla ole velvollisuutta siihen. Monet jotka haluaa hoitaa sitten asian niin kuin jämptisti ja on se työkalu, millä se on helppo hoitaa, niin sitten se on niin kuin jatkuvasti siinä arjessa. Ja muutama muu asia, mikä ylipäätään ei pelkästään meillä, vaan AI myötä nousee esiin, on esimerkiksi kontekstuaalisuus. Järjestelmät osaa kysyä oikeita asioita. Enää kirjanpitäjä ei tarvitse soittaa sinne, tai kirjanpitäjältä ei tarvitse kysyä sitä, vaan järjestelmä ymmärtää jo, että hei, tämä näyttäisi ravintolakuitilta, niin kerro vähän lisätietoa, tai se muistaa, miten on kirjattu. Kirjanpitäjä tekee mallikirjauksia, ja sitten yrittäjä pystyykin itsenäisemmin hoitamaan sitä päivittäistä toistuvaa rutiinikirjanpitoa. Että se ei tarvitse olla aina se, että kuitit kirjanpitäjälle, hän hoitaa kaiken. Samoin tämmöinen ohjaavuus, mitä me nähdään ja mitä me halutaan tehdä paljon myös kirjanpitäjille, on se, että se ohjelmisto muistuttaa. Lisää kuitti, hei, täältä puuttuu tämmöinen tieto, teet tämä asia. Että sitten taas pysyy se talous näpeissä, että mitä mun pitää tehdä, että se ei ole vaan semmoinen niin kuin epämääräinen musta aukko, mitä tapahtuu, kun mä vien ne tositteet kirjanpitäjälle 3 kuukauden päästä, sitten saan tietää, että miten mulla firmalla menee. Nämä on, niin kuin tärkeitä asioita, se mihin se menee, ja on semmoinen, että ohjelmistot, se automaatio AI tukee vahvemmin. Se ei ole sitä, että se automatisoidaan se koko kirjanpito, vaan nimenomaan kaikki se sälä siinä, että se tulee hoidettua. Ja sitten se joustavuus. Okei, no nyt mä haluaisin tähän, että asiantuntija katsoo tätä läpi, tai se katsoo kerran 3 kuukaudessa mun tekemiset. Ja siitä tulee semmoinen niin kuin helpommin lähestyttävä tekeminen. Hyvä. 1,5 tuntia meni.
Hienoa, hyvää keskustelua. Nämä on aina mahtavia webinaareja, missä niin kuin aidosti tulee dialogia ja tuntuu siltä, että ollaan pystytty tuomaan asioita esiin, mitkä herättää mielenkiintoa ja keskustelua. Muistutan, että meillä esimerkiksi saa Muusikot piilossa niin pikku promo-alennuksen vielä. Meillä on myös täysin ilmaisversio käytettävissä, missä on paljon esim. Excelistä siirtyjä ja haluaa vaan niin kuin simppeli moderni työkalu, millä voi pitää vaikka yhdenkertaista kirjanpitoa, niin se ei maksa myöskään mitään, mutta sitten on myös tuo meidän maksullinen paketti, mistä sitten tällä koodilla saa myös pikkuedun, jos päätyy sinne joskus piilottelemaan. Joo. Hyvä. Mulla ei ole vielä kiire tästä poistua, mutta kunnioitetaan aikatauluja, jos vierailla pitää lähteä ja näin poispäin, niin voidaan tästä lopetella tai niin kuin jäädä vielä hetkeksi tähän ja olla, mutta onko nyt kysymyksiä, keskustelua, kommenttia, mitään sieltä yleisön suunnasta? 5 minuuttia pystyy olemaan, sitten pitää mulla tulee yksi asiakas keskustaan sitten. Niin. Joo, hiljaisesti ainakin toistaiseksi, kun onhan siellä. Otetaan Teemu ensin sieltä. Ja Markuskin, otetaan kaikille toi aktiivinen rooli päälle, niin pääsette sitten kommentoimaan. Jes, kuuluuko? Juu. Joo, hyvä. Joo, ja ei, vaikka minäkin tässä vähän piruja maalailen seinälle ja näin edespäin, niin kannustan kyllä kovasti myös niin kuin yrittäjyyteen. Ja toiminimen kautta varmasti se on niin kuin se helpoin juttu. Ja mietin vaan, että tällainen olisi hyvä sellainen aloitteleville yrittäjille tai niin kuin toiminimiyrittäjille esimerkiksi joku sellainen, tiedätkö, mistä löydyisi niin kuin sellaiset pääasiat, mitä siinä pitää muistaa ja mitä tehdä ja vähän niin kuin rautalangasta vääntää. Tällainen on varmasti niin kuin olisi yksi sellainen, että loppupelissä mun mielestä ei ainakaan ole mikään niin kuin vaikea asia sitten, että muistaa vaan rutiinit keikan jälkeen, merkitä missä ja kilometrit ja päivärahat ja tällaiset näin, että siinä kuitenkin sitten säästää niin kuin sen vuoden aikana ihan hyvin, mutta totta kai jos se tuntuu vähänkin, että neuvoja kannattaa ilman muuta ottaa tai sitten ulkoistaa, että sehän on se hyvä vaihtoehto. Ja sitten jotenkin tänä päivänä niin pitää vähän boksi ulkopuoleltakin niin kuin tehdä jo tätä hommaa. Että mulla on itsekin, mä silloin korona-aikana lopetin oman bändin ja aloin tekemään yksin. Ja se oli jännä sitten, kun uskaltaa tehdä sellaisia asioita ehkä tuon musapuolella sitten, että se oli mulla jo ajatuksena, mutta mä en oikeastaan moneen vuoteen uskaltanut tehdä sitä, mutta sitten tietyllä tavalla korona pakotti sen ja se olikin jännä, kuinka monta ovea siinä yhtäkkiä sitten aukesi. Ja niin kuin huomasi, että se oli niin kuin tosi oikea veto siinä kohtaa. Ja, että on myöskin tämä musamaailma on mennyt silleen, että tässä saa olla jollain tavalla aika monipuolinen ja niin kuin pitää hyvin silleen niin kuin laajalla katseella tätä hommaa. Mutta sitten myöskin niin kuin tarttua niihin omiin intohimoihin. Että se on tällainen yksi asia, mitä mä oon oppinut. Mä laitoin tuonne chattiin linkin tuonne mikro- ja yksinyrittäjät Myryn, missä on hyvää dataa pienyrittämisestä. Sieltä. Yes, sitten siellä oli Markus ja Heidi myös. No mä hönkäsen tähän väliin. Kiitos. Ei pidetä muusikoita piilossa, vaikka muusikot olisivat piilossa. Eli kiitos paljon keskustelusta ja kiitos tästä. Oikein mukavaa päivän jatkoa. Kiitos. Kiitos. Heidi. Mites Markuksella vielä? No, mulla tuli mieleen, kun itse on just tälleen yrittäjyys sekä kiinnostaa että pelottaa tilanteessa, ja sitten on niin kuin paljon semmoisia ihan arkipäivän epäselviä kysymyksiä, niin mulle tuli nyt esimerkkinä mieleen, että vaikkapa niin kuin just puhuttiin, että toiminimi yrittäjyydessä on niin kuin nämä omat ja firman rahat iloisesti sekaisin. Jos me kuvitellaan tilanne, että olet vaikka nyt keikkareissulla ja sitten on nälkä ja firman tilillä ei ole rahaa, koska keikka maksetaan tietysti toivottavasti mahdollisimman pian se keikan jälkeen, mutta kuitenkin vasta keikan jälkeen. Niin miten nämä niin kuin menee, että voiko sitten henkohtileilta ostaa ruokaa ja sitten kuitilla saada kuitenkin niin kuin vähennyksen, vai pitäisikö, niin kuin, että voi niin kuin tavallaan, että aivan se ja sama mistä maksaa, kunhan sitten kuittien perusteella. Joo, on, kyllä. Ihan, onko niin kuin tämän tyyppisiä ihan tällaisia niin kuin tosi kädestä pitäen arkipäivänä, onko kootusti jossain jotain UKK:ta, että mihin laitan tämän kuitin, mistä tämä täytyy maksaa, jotain tämän tyyppistä tietopankkia? Varmaan laajasti löytyy erilaisia mikro- ja yksinyrittäjät, varmaan sieltä löytyy.
oppaita, yrittäjyysoppaita. Pitääpä ottaa korvan taakse, jos pyrittäisiin vaikka viritellä tämmöisen oman GPT-agentin, jolta voisi kysellä asioita, jolla olisi tietty tietopankki syötettynä sinne yleisimpään asioihin ja yleisimpiin kysymyksiin, niin sitten sen kanssa voisi dialogimoisesti käydä näitä läpi. Just näin. Ja sama on niin kuin Muusikkojen liitolla kanssa, kun mekin ollaan niin kuin muusikkojen edunvalvontajärjestö, että sitten olisi noita tosi spesifejä tilanteita. Ostan basson kielet, voinko vähentää ne verotuksessa? Kyllä voi. Jep. Ja sitten lopuksi haluan tietysti myöskin kiittää, että itse olen monta kertaa istunut erilaisissa yrittäjyyden perusasiat webinaareissa, on ne sitten ollut niin kuin oppilaitoksen puolesta tai TE-palveluiden toimesta tai mikä milloinkin ollut järjestävänä tahona, niin tämä tämänpäiväinen sessio on erottunut edukseen sillä, että järjestävä puoli oikeasti ymmärtää tätä alaa. Että monesti ne pitäjät on sellaisia, että ne on kyllä vaikka veroasiantuntijoita tai muuta, mutta ei niin kuin ollenkaan käsitystä, että miten musiikkiala toimii. Niin, että vaikka tässä tavallaan tuli ne samat perusasiat, niin oli jotenkin semmoinen tervetulleempi olo. En olekaan kummajainen. Täällä oikeasti ymmärretään, mistä on kyse. Kiitos siitä. Kiitos. Kiitos. Mainiota. Kiitos kaikille. Tallenne laitetaan pakettiin ja jonkunnäköinen kooste tästä sitten tulemaan myös perästä päin osallistuneille ja ilmoittautuneille ja varmasti Muusikkojen liiton jäsenille menee laajempaankin jakeluun sitten, jos tämä koettiin hyödylliseksi. Niin onko vielä Irinalla ja Jaakolla loppukaneetteja ja laitetaan paketoimaan? Ei sen kummempaa kuin kiitos Irina, kiitos Ilkka, kiitos osallistujat. Oli tosi kiinnostavaa keskustelua ja antoisaa ja tämän kaltaisille sisällöille on selkeästi kysyntää, niin sitä varmasti Muusikkojen liiton toimestakin järjestetään vielä lisää. Ei muuta kuin hyvää tätä vuotta ja saa olla yhteydessä meihin liittoon päin. Kiitos kovasti kaikille. Kiitoksia ja hyvää tätä vuotta. Moi moi. Moi moi.